Tadam! Ja taas on Rahapodin aika. Ja niin kuin näkyy, nyt minä ja Miikka istutaan samalla puolella, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on joku loistava vieras. Ja tällä kertaa se loistava vieras on Jussi Kallasvuo. Tervetuloa. Kiitos paljon. Tämä on todella hienoa olla mukana. Ja Jussi, et istu ensimmäistä kertaa siinä jakkaralla. Oliko noin 7 vuotta sitten, jaksossa 63, kerroit meille tekoälyn tuomista mahdollisuuksista RoboAdvisor-skenessä. Ja en tiedä, olitko silloin aika edellä, mutta niin. Ja nyt pääset VIP-klubiin toisella visitillä Rahapodiin. Tervetuloa. Joo, niin siis tosiaan niin kuin Rahapodin VIP-klubiin, eli varmaan monessa VIP-klubissa mukana, mutta nyt sä oot niinku Platinum-klubissa melkein. Niin, teatterin VIP-klubit, ne jäsenyydet, jokainen voi saavuttaa semmoisen, mutta siis Rahapodin VIP-klubi, niin se on jotain aivan spektaakkelimaista. Siis tää on valtava kunnia, ja se on just näin. Ja siis mieletön niin kuin hatunnosto teille, että olette tehnyt näitä 7 vuotta tai 8 vuotta. Että kyllä on, niin kuin, se on pitkä stintti. Joo, varsinkin kun ei tiedetä, että onko meillä niitä kuulijoita tuolla, mutta kyllä meillä aina välillä jotain palautetta tulee, niin toivossa on hyvä elää. Kyllä. Meillä on sellainen haave, että stokka edestä se 3 sepän patsas, se viedään pois ja se korvataan 2 sepän patsaalla. se olisi siinä me taottaisiin sitä podcastiin kasaan. Sitten me lopetetaan vasta, että siinä nyt kaikille tiedoksi, että jos te haluatte, että tämäkin formaatti ja podi loppuu olemasta, niin tuossa niinku, onko järkkäätte niin. Ja onko se niinku enemmän vaatteita päällä vai onko se tämmöinen samanlainen niinku ilmestys, tämä teidän tuleva 2 sepän patsas. Se voisi olla, että me niinku 2 seppää siellä, niin me kuitenkin niinku elopaino muodossa edustetaan niitä 3 seppää. Et siinä mielessä me mennään niinku määrällisesti vähempään, mutta se voi olla, että nykymetallihinnoilla se on liian kallis patsas, kun miettii sitten, että se jää nyt. Mutta siinä on ainakin syy sille, jos se ei toteudu, niin se on sitten käytännössä tämä. Just näin, joo, ei tehdä pronssista, tehdään kuparista. Mutta silloin 7 vuotta sitten sä olit starttaava yrittäjä. Onko sama tilanne nyt? Kyllä joo, että tässä on yrittäminenhän on kivaa hommaa ja sillä tavalla voi saada asioita muuttumaan ja nyt on taas uutta projektia laittu tulille ja tosi kiva ehkä siitä muutama sana tänään päästä teidän kanssa puhumaan. Että tässä on monta yritystä ollut mullakin vuosien varrella, missä on ollut mukana. Ja nyt on uusi hanke, missä on itse yrittäjänä, mutta pääsee myös auttamaan kovasti muita yrittäjiä, mikä tekee tästä 2 verran mukavampaa ja kiinnostavampaa. Onko se on kertaakaan laitettu? Laitettu. Tämä on kompa. Tämä on kompa. Sanotaan, että yrittänyttä laiteta. Kyllä. No kuvainnollisesti varmasti on laitettu montakin kertaa, mutta ehkä nyt jätetään nämä yksityiskohdat taas näistä keskusteluista. Silloin kun sä viimeksi kävit, sä olit Evervest-nimisen startupin niin kuin puikoissa. Joo. Jos nyt kuitenkin kolutaan nämä taustat, niin miten sille kävi? Joo, kolutaan vaan. Eli se oli just niin kuin Miikka tuossa aluksi sanoi, niin kyse oli tämmöisestä niin kuin robovarainhoidosta, eli haluttiin käyttää tekoälyä ja niin kuin muuttaa tämä varainhoitoskene digitaaliseksi. Ja se oli ihan niin kuin varmaan monessakin mielessä aikaansa edellä ja monessa mielessä yhtä sun toista, mutta sen yrityksen tarina oli semmoinen, että muutama vuotta myöhemmin siitä, kun teidän kanssa tavattiin, niin Taaleri osti sen meidän yhtiön ja sitten aikanaan Aktia osti Taalerin varainhoitoliiketoiminnan ja Evervest Oy, mä uskoisin, että edelleen tänä päivänä löytyy Aktia Oyj:n taseesta. Ja nämä digitaaliset ratkaisut, joita silloin kehitettiin, niin ne on nykyään tämä niin kuin Aktia varainhoidon digitaalinen raportointikanava. Eli kaikki, mistä ihmiset seuraavat sijoituksiaan ja tekee niihin liittymiä toimeksiantoja. Eli Aktia on siirtynyt tällaisesta niin kuin suomenruotsalaisesta niin kuin puupaneelipankista, niin kuin laakista nyt sitten tällaisen digiaikaan Evervestin kautta. Epäsuorasti. Näin ainakin jollain tavalla voisi sanoa. Ja se oli hauska tarina sinänsä silloin, kun mä kerroin teille 7 vuotta sitten tästä vallankumouksesta ja murroksesta ja siitä, kuinka nimenomaan tämmöisen puupaneelivarainhoidon aika on nyt ohi. Nyt sitä ei enää ei tarvita niitä ihmisiä. Niin kelattiin muutamia vuosia eteenpäin, niin mä huomasin johtavani Aktia varainhoidon asiakkuusorganisaatiota, jossa oli noin 50 pankkiiria, jotka palvelivat kyllä asiakkaita hyvinkin
kasvokkaina niissä paneloiduissa huoneissa. No ehkä ei nyt paneeleita sentään, mutta ehkä nyt se koko rakennus on revitty, mutta joo. No juuri näin. Et ehkä se edustaa jonkunnäköistä aikakauden loppua sitten kuitenkin. Niin rakennusta ei tarvittu, ne ihmiset tarvittiin. Joo. Se on just näin. Ja kyllähän se, musta vaan se, miksi nostin tämän esille, on se, että ensinnäkään ei koskaan tiedä, mihin elämä vie, ja toisekseen teknologia usein sitä käytetään sit yhdessä niin kuin ihmisten kanssa. Ja nämä työkalut, nyt puhutaan paljon AI:sta tällä hetkellä, tekoälystä, niin mä uskon kyllä enemmän paljon siihen, että se tulee niin kuin olemaan työkalu, millä voidaan mahdollistaa monia asioita, mutta se, että se korvaisi täysin laakista niin kuin valtavan määrän ammatteja, niin en mä sitä vielä ihan purematta niele. Olitteko te vähän aikaanne edellä? Koska mä muistan, että Nuunetilla oli niin kuin myös isot ambitiot tällaisen niin kuin chatbot-tyyppisen niin kuin GTI Carbon-version kanssa, ja oli ajatuksena se, että ainakin teoriassa silloin suunnilleen 7 vuotta sitten Nuunetissakin mietittiin sitä, että periaatteessa tämä pitäisi olla mahdollista tehdä niin hyvin tällainen niin kuin robotiikka, että se asiakaspalvelu on parempaa kuin se, että jos siinä on ihminen, koska se robotiikka on heti niin kuin tietää, että mitkä sun viimeiset 5 movie sun internet-selaimessa, se tietää, mistä sä soitat, se tietää, kuka sä oot, se tietää sun viimeiset 30 tradea, se tietää susta kaiken siinä vaiheessa, kun hän sanoo, että hei. Että ja ainakin Nuunetin osalta, niin siinä sitten tämä on epävirallista tietoa, en tiedä, mä voin puhua ihan läpi ja päähäni nyt tästä, mutta ymmärtääkseni niin se projekti kaatui sitten muihinkin asioihin, mutta varsinkin siihen, että se englanninkielinen tekoälykone ei sitten taipunut esimerkiksi ruotsin kieleksi tai suomeksi, ja se hautautui sitten sen mukana. Ja nyt sitten tullut ChatGPT, joka on niin kuin tällainen käytettävyydeltä ihan nextillä levelillä, niin onko se niin, että ideaaliaika olisi nyt? Joo. Tai olisi niin kuin pari vuotta sitten. Niin varmaan ideaaliaika olisi se, että olisi lähtenyt kehittämään jotain hetki sitten, mutta nyt se teknologia on kypsää siihen, että tämä on hyvä esimerkki tämä asiakaspalvelu ja se, miten tämä nykyinen tekoälyteknologia, minkä tasoista asiakaspalvelua se mahdollistaa, niin nyt mä väitän, että rehellisesti voidaan päästä parempaan, joustavampaan, luonnollisempaan palveluun kuin mitä se henkilön toteuttaa, koska siinä on väkisinkin viiveitä ja sitä ei voida koskaan resurssoida niin rajusti, että se olisi täysin instant, niin kuin tapahtuisi heti aina. Ja itse asiassa tästä muistui mieleen, että huomasin eilen vaan uutisen, että Klarna, tämä ruotsalainen niin kuin maksutoimija, niin oli just ulkoistanut ison osan asiakaspalvelustaan puhtaasti AI:lle siten, että työpaikkoja lopetettiin ihan merkittävä määrä tästä asiakaspalvelusta. Ja kun tämmöinen niin kuin etabloitunut toimija näin tekee, niin se tarkoittaa sitä, että se teknologia on nyt kypsää. Niin. Ja se on ehkä yksi hyvä esimerkki tästä tämän niin kuin viimeisimmän just näiden ChatGPT ja muiden vastaavien mallien voimasta, että tämmöisiä asioita voidaan ryhtyä tekemään. Ja tässä tullaan näkemään isoja muutoksia nyt seuraavan 2 vuoden aikana. Ja tällä uudella teknologialla voidaan niin kuin tehostaa montaa funktiota aika paljon. Ja se on totta kai hyvin kiinnostavaa. Tässä niin kuin tavallaan on, mä muistan joskus 90-luvulla tuli, olen puhunut tästä, maininnut aikaisemmin, mutta silloin tuli niin kuin neuroverkot ja korpulla saa ostettua, 2 korpulla pystyt lataamaan sun tietokoneeseen BrainMaker-nimisen DOS-pohjaisen tekoälyohjelman. Ja silloin 90-luvulla oli kuitenkin niin kuin haastateltiin jotain salkuhoitajia, jotka Sveitsissä käytti mukaan tekoälyä ja näin, ja sitten siitä ei oikein tullut mitään, ja sitten on tullut näitä tällaisia uusia tulemisia koko ajan, mutta nyt niin kuin tavallaan tämän lainausmerkeissä ChatGPT:n avaaman niin kuin, uuden aikakauden myötä, niin se tuntuu, että se käytettävyys on niin nextillä levelillä, että sä voit periaatteessa puhua tällaisen tekoälyn kanssa jatkuvasti, ja se syöttää sulla jatkuvasti niin kuin relevanttia feedbackia, että niin kuin, olisiko tämä nyt se niin kuin the big bang niin kuin tässä skenessä? Nyt on otettu iso askel eteenpäin, ja se tulee mahdollistamaan taas yhdenlaisia uusia, tai varmaan monenlaisia uusia ulottuvuuksia, mitä tällä teknologialla voidaan tehdä, miten sitä voidaan käyttää, mutta tämä tekoäly terminä, siinähän ei ole olemassa semmoista niin kuin yhtä viivaa, jonka toisella puolella niin kuin tavallaan mennään tekoälyn puolelle, ja sitä ennen ollaan vaan oltu
tavallisten tietokoneiden manuaalisella puolella, eikö joo. niin? Että se varmasti tulee isoja harppauksia nyt lähivuosina taas, mitkä mahdollistaa taas uusia. Mutta jos katsoo nyt startuppeja, joita perustetaan, kasvuyrityksiä, joita perustetaan, oli ne sitten Suomessa tai maailmalla, niin ei varmaan ole yhtä ainutta, jonka niin kuin visiossa ei olisi kirjaimia AI Niin. jollain tavalla mukana. Mutta eikö se vähän kerää sitten kasvaa inflaatiota, että sitten niin kuin joskus 2000-luvun taitteessa, niin silloinhan oli niin kuin IT. Eikö just näin? IT-yhdistelmällä. 90-luvulla oli ATK. ATK. 90-luvun ATK ja Niin. sitten 2000-luvun Niin. taitteessa oli IT, jos sä Niin. sanoit, että pitch deckissä ja otsikossa luki IT, niin ne kysyy, että montako 100 miljoonaa sä tarvitset tähän projektiin. Että... Kyllä. ATKhan on ollut asia, jolla ATKn alkuvuosina on varmaan muutamaksi vuodeksi voinut saada kilpailuetua, jos on ottanut ATK:n käyttöön ennen kilpailijoitaan. Sä oot pari vuotta tehnyt asioita tehokkaammin, mutta sitten kilpailijat on ottanut sen kiinni. Ja tämän tekoälyn kanssa on ihan sama tilanne, että ottamalla nopeammin näitä työkaluja käyttöön voi saavuttaa ainakin hetkellistä kilpailuetua. Mutta siinä kohtaa, missä tämä muuttuu kiinnostaviksi nämä tekoälyyn pohjautuvat liiketoimintamallit, on sellaisia, missä tämän tekoälyhän pitää niin kuin opettaa jollain niin kuin olemassa olevalla tietosarjalla tai tietosarjalla, joka kertyy, jollain datasetillä, joka kertyy. Ja jos yhtiöllä on entuudestaan niin kuin pääsy semmoiseen tietoaineistoon, mitä muilla ei ole, ja vielä niin, että se niin kuin tietomassa kasvaa sen yrityksen liiketoiminnan kehittyessä ja kasvaessa, niin silloin voidaan saavuttaa totta kai myös semmoisia malleja, joissa se, niin kuin myös se liiketoiminnan etu, se kilpailuetu voimistuu, ja kilpailijat ei voikaan kopioida sitä, koska he eivät pääse käsiksi siihen samaan tietomassaan, jolla sitä mallia opetetaan johonkin hyvin spesifiin käyttötarkoitukseen. Mutta sitten taas tänne ChatGPT, me kaikki kolme, mehän voidaan niinku rupea rakentamaan sen päälle vaikka huomenna koodia ja laittaa se botti kertomaan säästä tai osakekursseista tai ihan mitä ikinä halutaankaan. Ja siinähän nyt on sitten tavallaan näitä yrittäjiä tulee olemaan hirvittävän paljon, jotka tämmöistä tulee tekemään, mutta se ei välttämättä ole sit niin supermielenkiintoista kuitenkaan. Niin, onko tämä aika nyt semmoinen, että nyt on jonkunnäköinen epäjatkuvuuskohta? Eli tämä on niin kuin tosi kiinnostava aika lähteä yrittämään. Et periaatteessa me käytiin läpi näitä työkaluja, ne on helposti saatavissa. Voit periaatteessa leimautua tähän samaan valtavirtaan, että mä teen tämän tyyppistä juttua, saat periaatteessa momentumia siitä, mutta sitten pitäisi jotain niin kuin saada itsekin tehtyä. Et ei pelkästään, että mä haluan nyt lähteä yrittämään ja on tässä tekoälyvaltavirrassa mukana ja Joo, siis mun mielestä pitää miettiä tätä teknologiaa siitä näkökulmasta, että yrittämiseen tai uuden yrityksen pitäisi aina lähteä liikkeelle jostain ongelmasta, jota se lähtee ratkaisemaan, jonka se yrittäjä tai yrittäjäporukka on identifioinut. Mä kuuntelin muutaman jakson takaperin, teillä oli Miki Kuusi tässä istuskelemassa ja kertomassa, ja musta hän sanoi hyvin just tästä, että sen pitäisi lähteä se ajattelun sen ongelman ratkaisemisesta ja ensiksi sen ongelman tunnistamisesta, sitten sen ratkaisemisesta. Ja nyt tämä tekoäly tietenkin mahdollistaa uudenlaisia ratkaisuja vanhoihin ongelmiin. Eli siinä, missä joku yrittäjä on aikoinaan löytänyt sen ongelman, se on yrittänyt päänsä puhki ja se on löytänyt jonkun kiinnostavan ongelman, mutta se ei ole keksinyt välttämättä vielä sitä parasta ratkaisua sille, koska teknologia ei ole ollut kypsää. Niin nyt tämä teknologia on monessa mielessä kypsynyt tämän tekoälyn osalta ja tulee mahdollistamaan niin kuin uusia ratkaisuja vanhoihin ongelmiin. Ja se voi olla hyvin kiinnostavaa ja sen takia sen aloittelevan yrittäjän niin varmaan kannattaisi esimerkiksi tämmöistä kulmaa miettiä, että hei, että tästä löytyy nyt uusia tapoja tehdä jotain, mitä aikaisemmin on pitänyt tehdä käsipelillä tai liian kalliisti. Tai esimerkiksi, onko tämä niin kuin näin, että myöskin löydetään uusia tapoja tehdä niitä niin kuin ratkaista jo ennenkin ratkaistuja ongelmia. Eli jos otetaan nyt Google, joka niin kuin tällaisena hakukoneena, niin sen sijaan, että se vaan oksensi sulle niin kuin kaikki urlit, jossa oli jotain tiettyä sun avainsanaa, mikä sä olet sinne laittanut, niin Google alkoi indeksoimaan internetin sisältöä sillä tavalla, että sieltä tuli niin kuin mielekästä sisältöä. Se on niin kuin indeksoitu, se on niin kuin edelleenkin niin kuin binääristä ja analogista tekemistä. Ja nyt sitten tekoälyn kautta niin Google pystyy räätälöimään, että sulle laittaa botin, joka seuraa sun Google-hakuja ja sitten sulla on niin kuin, tietää, että miten sä ajattelet, mitä sä yleensä haet ja millä tavalla sä haet ja sieltä sitten alkaa syöttää sulle niin kuin sellaista niin kuin eksponentiaalisen hyvää vastausta. Että sitten jopa vaikka sä kysyt väärin, niin se osaa antaa, että sä tarkoitat vissiin tätä. Kyllä. Niin kuin...
Ja tämä on niin kuin yksi, mitä tämä mahdollistaa, on uudenlaisen käyttöjärjestelmän, tai uudenlaisen niin kuin pääsyn siihen samaan tietomassaan, jota Google on aikoinaan indeksoinut, ja sitä on pitänyt sitten käyttää tämmöisen niin kuin hakukoneen kautta, mistä on muodostunut tämmöinen täysi standardi, miten ihmiset aloittaa internet-selaamisensa. He käynnistää sen selaimen ja menee Googleen ja kirjoittaa sinne jotain, eikö niin? Siitä lähes kaikki aloittaa. Että voiko tämä tekoäly tai tuleeko tämä mullistamaan vaikkapa sitä, miten internetistä haetaan tietoa ja löydetään asioita, löydetään vastauksia, löydetään palveluita. Jännä nähdä, ei se nyt ihan yksiselitteistä ole, että näin tulee tapahtumaan, mutta se on yksi käyttökohde. Mutta Googlella on niinku ainutlaatuista niinku dataa, eli niillä on sellaista dataa, mitä kenelläkään muulla ei ole. Eli siinä mielessä niin Google on ainakin yksi näistä yrityksistä, jotka onnistuessaan niin pystyy käyttämään ja hyödyntää tekoälyä sellaisella tavalla, mitä kukaan muu ei pysty, koska niillä on niin järkyttävä määrä dataa siitä, mitä ihmiset etsii ja hakee ja tekee netissä. Se on just näin. Ja vastaavia esimerkkejä on paljon muitakin. Mutta ehdottomasti tämän takia nämä mallit, liiketoimintamallit, joita Google, Amazon, Microsoft, kaikki tämä klubi, niin eiväthän, jos katsoo ihan osakekurssien kehitystä, niin ei ne jalkoihin ole jäänyt tässä viimeisinä vuosina tai vuosineljänneksinä tämän tekoälyboomin noustessa, vaan päinvastoin. Nehän on ne nimet, mitkä siellä on niin kuin olleet kuumimpia jopa, vaikka ovat valtavia firmoja lähtökohtaisesti. Joo. No, mutta tänään niin meidän olisi tosiaan tarkoitus puhua startuppamisesta, ja tässä niin kuin tavallaan taustalla on niin kuin se, että niin kuin Suomen talous polkinut palkalla viimeiset 16 vuotta, ja se on vähän niin kuin tällainen hidastuva, se on niin kuin juna, josta on niin kuin junan kattilan paineet lähtenyt taivaan tuuliin, ja siinä kestää kauan, kun se hidastuu, mutta se hidastuu hidastumistaan, ja voisiko se juna, itse se veturiosuus, se olisi irronnut siitä tästä Suomi-junasta ja veturi vaan jatkaa matkaa ja Suomi-junahan se semmoinen kitkan voimasta se pikkuhiljaa hiipuu tässä. Joo, no voidaan väitellä tai määritellä tätä mielikuvaa, mutta kuitenkin Suomella menee taloudessa paljon huonommin kuin miltä niin kuin luvut näyttää ja startup-skenessä Slush on ehkä tällainen niin kuin kaikkien ainakin tiedostama tapahtuma, missä kaikki on, niin kuin, se on sellainen niin kuin valopilkku niin kuin marraskuisessa räntäsateessa ja muutenkin Suomessa, mutta jos sä oot niin kuin mies tai henkilö ja idea ja eikä paljon muuta, niin miten tästä eteenpäin? Mistä mä tarvitsen varmaan jotain kavereita tähän kuvioon ja mä tarvitsen varmaan jotain fyrkkaa jossain vaiheessa ainakin ja näin. Ja sitten tällaiselle niin kuin melkein boomeriksi lukeutuva tyyppi, niin kun ei käy koulussa enää, missä niin kuin aivot on nuoria ja täynnä happea ja ajatellaan kaikkea mahdollista niin kuin opit uusista trendeistä jotain. Boksien ulkopuolelta ja niin kuin lähtökohtaisesti tähdet ovat saavutettavissa ja kaikki on mahdollista. Niin tällaisessa niin kuin vähän myöhäisessä keski-iässä niin ei välttämättä löydy sellaista infraa, että sä tapaat tällaisia ihmisiä ympärillä koko ajan. Onko tällaisia niin kuin vaihtoehtoja tällaiselle, löytyykö Suomesta mitään konkreettista apua? Onko joku sellainen niin kuin instanssi, minne voi soittaa ja sanoa, että hei, että laita mut tolle niin conveyor beltille tosta noin, ja niin että mä niin kuin lähden tästä, mulla on tää idea ja sitten vuoden kuluttamaan biljonääri. No kippas kappas, joo. Ei on aika lapasyöttö, mutta tätähän me niin kuin pyrimme just tekemään. Eli sä nykyään, just niin. Näin, että mä nykyään toimin tämmöisessä Antler-nimisessä firmassa. Antler? Antler. Antler, vähän niin kuin sarvet, voisi sanoa. Okei, just näin, yes. Ja mikä me ollaan siis pääomasijoitusrahasto, venture capital rahasto, mutta meidän tämä niin kuin tapa rakentaa näitä sijoitettavia kohteita on hyvin omalaatuinen, ja se perustuu just siihen, että tarjottaisiin tämmöinen ympäristö huippulahjakkaille, kunnianhimoisille yrityksen perustajille, joilla saattaa olla idea tai idean raakille, mutta ennen kaikkea valtava kunnianhimo, drive, ambitio ja tarve löytää porukkaa tekemään yhdessä, löytää niitä muita perustajia, harva pystyy perustamaan yksin, löytää tukea ajattelulleen, niille ideoilleen, onko tämä idea pöhkö vai ei, pitäisikö tämä ehkä muuttaa johonkin suuntaan, ehkä hienosäätää, validoida.
Ja totta kai lopulta myös rahaa ja lopulta myös asiakkaita, työntekijöitä niin eteenpäin. Ja me ollaan rakennettu tämmöinen niin kuin, malli, miltä tätä tehdään niin kuin mittakaavassa systemaattisesti vuodesta toiseen ja ihan globaalilla tasolla. Eli Antler on kansainvälinen yritys, tällainen rahastojen ketju. Meillä on 28 kaupungissa toimisto, Helsinki on yksi niistä. 28? Kyllä. Oho, okei. Okay. Ja että idea on se, että voitaisiin myös tämän verkoston kautta sit päästä viemään näitä firmoja myös niin kuin maailmalle nopeammin ja auttaa tästä pienestä kotimarkkinasta ponnistamaan sitten maailman suurille areenoille, sitten eikö niin, aikanaan, kunhan ensin on saatu ne perusasiat kuntoon. Ja mä ehkä sen verran haluan tarttua vielä tuohon ideaan, että sen niin kuin idean määritelmään, että sehän on semmoinen mediassa ja tarinoissa glorifioitu ajatus, että on se idea, joka on syntynyt jossain autotallissa tai on herännyt yöllä ja heureekka, lamppu syttyy. Nyt mä sain sen idean. Ja sitten se on niin kuin arvokas ja sillä se pitää kirjoittaa niin kuin NDA-salassapito, lupaus, että edes voi kertoa kellekään muulle tästä ideasta. Niin tämä on myytti. Näinhän se ei oikeasti tapahdu, vaan tyypillisesti nämä huippufirmat, mitkä syntyy ja ne huippuideat, niin ne on hyvin systemaattisen työn seurausta. Ne on seurausta siitä, että on just löydetty niitä ongelmia, mitkä on väärin, epäkohtia maailmassa ja haluttu korjata niitä. Ja sitten on todella niin kuin haettu valtava määrästä ymmärrystä ja hiottu sitä ratkaisua. Ja sitten se on niin kuin, ne on niitä onnistuvia asioita. Ja usein siinä pitää epäonnistua monen idean kanssa ennen kuin sattuu sitten löytämään sen numeron 5 tai 15 tai 25, joka onkin sitten se oikea. Että kannustaisin aloittelevaa yrittäjää, että ei saa niinku rakastua myöskään niihin omiin ideoihinsa liian voimakkaasti, vaan olla avoin. Miettii, että okei, tämä on yksi juttu, mikä voisi olla kiinnostava tehdä, mutta vierestähän voi löytyä jotain valtavasti kiinnostavaa. Mikä tässä on niinku tärkeää, kun aina kun kysyy eri ihmisiltä starttaamisesta, niin tulee vähän eri vastauksia. Ja. Eli periaatteessa on niinku, sä puhut nyt ideasta. Joku puhuu sitten, että idealla on niin merkitystä, kun se tiimi on se tärkein. Joku on ehkä se, että se ongelma, että mitä lähdetään tekemään. Että onko tämä sellainen kombinaatio, ja jopa Miki, joka kertoi siinä, että tämä Woltin idea, niin se jalostui siinä, että hänellä oli eka vain nälkä. Hän halusi safkaa jostain, ja se piti saada sieltä. Ja sitten taas tämä kotiinkuljetus, he ei niinku miettinyt sitä oikeastaan siinä alkuvaiheessa ollenkaan. Että se tuli siinä, että piti sitten jonkunnäköinen ongelma ratkaista tässä. Että kuinka tärkeää tässä nyt on ollut sellainen selkeä idea, vai se, että selkeä ongelma, että siis tämä on vähän tämmöinen yin-yang-tyyppi, että mistä lähtee liikkeelle? Joo, no mä lähtisin ehdottomasti liikkeelle siitä ongelmasta, että se on se kaiken ydin, ja se, että haluatko sitä ongelmaa lähteä sitten pureksimaan ihan ekana yksin vai tiimin kanssa, lopultahan tulee tarvitsemaan tiimin ympärilleen, tulee tarvitsemaan muita perustajia ympärilleen, mutta sehän voi lähteä liikkeelle niin, että on yksi henkilö, joka tekee vuosikaudet työtä ja löytää sen asian, mitä tämä maailma oikeasti tarvitsee, sen ongelmien tutkimisen ja ymmärtämisen kautta, ja lähtee sitten keräämään porukkaa ympärille. Ja tämä on yksi tapa onnistua tässä. Toinen tapa on se, että sitten pannaan niinku viisaat päät yhteen. Ehkä se Mikin käyttämä esimerkki, että on vaan hyvä porukka, joka haluaa yhdessä tehdä asioita. Mä luulen, että molemmilla tavoilla voi syntyä kultaa. Ainakin rahoittajat on sanonut, että he ei ole niin sillä tavalla, että okei, tuo idea oli vähän semmoinen karkea, ehkä sellainen raaka timantti, eli toi ei saisi rahaa, mutta toi tiimi oli semmoinen, että okei, me voitaisiin rahoittaa tekee ihan mitä vaan tyylisesti. Se on just näin, mutta kysymys kuuluu, nyt me puhuttiin asioista ennen kuin kukaan on rahaa laittanut yhtään mihinkään. Ja varmasti kukaan sijoittaja ei tule sijoittamaan ideaan, vaikka se olisi kuinka hyvin matchaisi johonkin ongelmaan, vaan niihin ihmisiin ja siihen tiimiin. Mutta tietenkin, jotta sen tiimin saa kasattua, niin pitää ehkä olla jotain kättä pidempää, että löytää ne huippu-co-founderit. Osa ihmisistä saattaa olla onnekkaita siinä, että he on pyörii ekosysteemissä, jossa niin kuin on tätä lahjakkuutta ympärillä ja on helppo koota se dream team, jolla lähtee tekemään. Mutta osa joutuu näkemään enemmän vaivaa sen eteen, että löytää ne riittävän tai löytää ne huippulahjakkaat kaverit, joiden kanssa rakentaa. Ja se auttaa, jos on niin kuin, se voi auttaa, että pystyy näyttämään, että hei, mä oon oikeasti keksinyt jonkun ongelman, mikä pitäisi maailmassa ratkaista, ja mä oon tutkinut tämän, mä ymmärrän tämän kaiken asian, ja mulla on idea jopa siitä, miten tälle voitaisiin tehdä, ja nyt mä haluan tähän porukkaa ympärilleni. Et yrityksen rakentaminen on monessa mielessä niin kuin sen evolutiivinen prosessi, että siinä pitää pystyä luomaan tarina, mikä vetää puoleensa, oli ne sitten niitä muita tekijöitä,
talenttia, tai sitten pääomaa eli rahaa, niitä sijoittajia, lopulta asiakkaita, käyttäjiä ja niin eteenpäin. Ja ne, jotka tavallaan epäonnistuu sen niin kuin kiehtovan vision tai tarinan luomisessa, niin ei tule saamaan näitä resursseja ympärilleen. Ja silloin se firma ei pääse niin kuin irti siitä maasta. Ja se, että missä järjestyksessä nyt se tiimi tulee kasaan, joskus se voi alkaa siitä, että porukka lähtee keskenään etsiä sitä ideaa, mitä me kovasti fasilitoidaan just tämän Antlerinkin niin kuin ympäristössä. Ja joskus se taas rakentuu sen ympärille, että on yksi henkilö, joka on vaan tehnyt valtavasti systemaattista työtä vuosikaudet ja hiffannut jotain, mitä muut ei vielä ole nähnyt. Ja palataan vielä siihen Mikin keskusteluun, jota mä tuossa kuuntelin, niin kyllä mä niin kuin sieltä kuitenkin paistoi läpi, että hänellä oli se ajatus siitä, että tälle kuljettamiselle pitäisi jotain tehdä. Että se kuitenkin, että useinhan se kuitenkin syntyy sitten jonkun henkilön ajamana, mutta sitten kuinka arvokas se pelkkä idea on, niin nolla. Eihän pelkällä idealla ole mitään. Siis Mikistä tuli sellainen mielikuva, että se oli ehkä sellainen niin kuin aika ääripää sillä tavalla, että se oli niin kuin aika ideavetoinen sitten kuitenkin, että olkoonkin, että se idea niin kuin kehittyy siinä, niin se oli niin kuin suhteellisesti niin kuin ideavetoinen. Siis tämähän on niin kuin, näinhän se menee, että ideoita on niin kuin maailma ihan niin kuin täynnä. Siis kaikilla on 15 ideaa niin kuin jollekin asialle, mutta tekijöitä ei ole niin kuin mailla halmeella. Et sehän on niin kuin se pullonkaula. Ja sitten idean synnyttäjä ei pysty myöskään jalostamaan sitä ideaa niin kuin sillä tavalla, että se tosiaan siitä syntyy sellainen uskottava, innostusta herättävä tarina. Joo, ja mua pelottaa jopa puhua tässä näistä ideoista näin paljon, koska yksi suurimpia ongelmia, mitä mä näen taas kun toimin yrittäjien kanssa, on se, että rakastutaan niihin omiin ideoihin, jotka on usein aika raakileita. Tullaan sokeeksi sille niin kuin niille ongelmille, mitkä siihen ajatteluun ja niihin mahdollisiin ratkaisuihin liittyy. Ja käytännössä aina se johtuu siitä, että ei alun perinkään ole ymmärretty sitä ongelmaa tarpeeksi hyvin, vaan on lähdetty jostain ideasta, joka olisi omasta mielestä makea juttu. Mutta se, että onko sille todellista voimakasta kysyntää, ratkaiseeko se jonkun todellisen oikean ongelman tavalla, josta ihmiset haluaa maksaa. Niin ja tässä on just se, että se tarvitsee sen, tässä on niin kuin tavallaan se ongelma, että asiakkaathan ei tiedä, mitä ne haluaa tietyllä tapaa, siis tämä on ikuinen, että niin kuin kun sä kehität jotain, niin jos sä niin kuin tekee markkinointikysymyksen, tai siis tällaisen kyselyn, niin eihän asiakkaat kerro sulle, mitä ne haluaa, koska ei ne ole niin kuin sen kyseisen alan ammattilaisia, mutta sitten kuitenkin, kun sä synnytät sen ideasta tai mistä ikinä hiot sen niin kuin business-mallin, niin se täytyy kuitenkin olla sellainen, että se herättää sen kiinnostuksen. Koe ponnistaa ainakin yhdellä referenssiasiakkaalla. No vähintään. Ainakin yhdellä tai 100 tai 1000, että siellä se totuus aina on. Lopulta se on niiden asiakkaiden, käyttäjien, niin kun, siellä se totuus asuu ja sieltä sen voi kaivaa esiin. Onko tämä tällainen suomalainen perisynti, kun me ollaan vähän tällaista insinööriskansaa, että me mietitään niin kuin näitä ratkaisuja miettimättä sen enempää sitä, analysoimatta sen enempää sitä ongelmaa. On, totta kai se on varmaan just näin, että lähdetään liikkeelle jostain teknologiasta, jota halutaan käyttää johonkin, kun pitäisi lähteä liikkeelle siitä asiasta, mitä oikeasti ratkaistaan, ja sitten miettii, onko tämä teknologia edes oikea tapa ratkaista sitä. Ja nämä on niin kuin nyt niitä sellaisia teemoja, mitä mä ainakin näen tuolla sellaisia selviä toistuvia kaavoja, mitä ihmiset tekee väärin. Ja tämä on sitten tavallaan sen, mitä me yritetään tässä omassa toiminnassa systemaattisesti niin kuin ratkaista ja niin kuin tappaa huonoja ideoita. Kannustaa ihmisiä oikeasti ajattelemaan kriittisesti siihen, että hei, mitä vikoja, mitä mahdollisia ongelmia tässä mun kuvitelmassa oikeasti on, ja pakottaa ihmisiä myös sinne asiakkaisiin miettimään, hakemaan sitä responssia ja sitä palautetta. Kiinnostaako tämä oikeasti ketään? Koska liian moni hukkaa aikaa hakkaamalla päätään seinään jonkun. Niin, ja fail early on sellainen niin kuin kultainen buzzword tässä yhteydessä. Ja totta kai, siis niin kuin jos sulla on se sairaan hyvä idea omasta mielestä, niin tai näin, niin onhan se parempi, jos joku pystyy niin kuin ampumaan sen niin kuin paskaksi niin kuin heti, niin sä et tuhlaa niin kuin vuosia aikaa sen sun ideas kanssa. Se on just näin, ja tämmöinen niin kuin kova rakkaus. Se on tärkeää, että joku uskaltaa sanoa, että hei, älä tuhlaa aikaa. Niin, mutta ei me olla tyhjössä. Ja mä sanon, että ehkä suurin ongelma saattaa jopa olla siinä, että on se ongelma. Sä löydät se ihan selkeän ongelma. Sulla on siihen hyvä ratkaisu, mutta sä et tiedä, mitä täällä muualla maailmassa tapahtuu. Onko täällä 1000 muuta tiimiä, jotka
painii vähän samantyyppisen ongelman ja ratkaisun kanssa. Eli periaatteessa siinä olisi myös se nopeus, millä sä pääsisit siihen kiinni, jos sä ikinä halusit tähän aikaa käyttää enempää. Ja sitä, että se on todella vaikea mennä ulos, kertoa sun ongelma ja ratkaisu ja jotenkin pollata, että tekeekö kukaan muu hommia tämän asian kanssa tällä hetkellä. Joo, ja perusolettamahan kannattaa olla se, että aina aika monta muuta ihmistä tässä maailmassa tekee sen saman asian kanssa hommia, eikö niin? Että se, meitä on valtavasti täällä ja yrittäjiä on paljon. Globaali ongelma, niin. Globaali ratkaisu, niin eiköhän siellä Mutta sitten samaan aikaan sen asian todellinen ratkaiseminen tavalla, mikä oikeasti kiinnostaa, onnistuminen siinä, sen tiimin kasaaminen, joka tämän kaiken pystyy tekemään, on vaikeaa. Ja kyllä mä väitän, että tilaa just niille hyville tiimeille, jotka näitä isoja ongelmia ratkaisee, niin kyllä tulee olemaan. Kyllä ne pystyy löytämään sen raon tästä isosta globaalista markkinasta myös. Ja tämä on niin kuin, mutta se lähtee just siitä, että saadaan se oikea porukka kasaan. Ja ehkä vielä palatakseni siihen Martinin aikaisempaan niin kuin heittoon, että mitä tehdä, jos haluaa sille polulle lähteä, mutta sitten kokee, että ei ehkä ole se visionääri, jolla olisi se kuningas idea edes, tai ei niin kuin ainakaan ole kontakteja niihin kavereihin, joiden kanssa rakentaa, niin tämä on se, missä me niin kuin tullaan peliä, tuodaan näitä ihmisiä yhteen ja autetaan validoimaan näitä ongelmia ideoita. Mä haluaisin tarttua tähän vielä. Eli Antler on niin kuin ensisijaisesti niin kuin venture cap-firma, VC. Joo, me ollaan siis pääomasijoitusrahasto. Me ollaan sijoittaja. Rahasto, kyllä. Ja nyt sitten te olette synnyttänyt tällaisen niin kuin, liukuhihnan, jota myöten yritetään saada näistä niin kuin, mahdollisimman varhaisessa vaiheessa kopin näistä kantavista ideoista ja tiimeistä ja ihmisistä ja niin kuin toisaalta auttaa ihmisiä pääsemään käyntiin ja sitten toisaalta teidän bisnesmallissa niin päästä niin kuin sillä halvimmalla tiketillä sisään, eikö niin? Että joku sanoo, että ja se joudut, niin kuin sen ensimmäisen puolen millin edestä joudut antaa pois sen 10%, 15% sun firmasta tai ehkä 30%, ja sitten se niin kuin tiukkenee sitten niin kuin seuraavilla rahoituskierroksilla, jos se idea kantaa. Mutta että onko tämä niin kuin suunnilleen tällainen fair assessment? No ehkä mä haluan vielä, että lähdetään liikkeelle niistä ihmisistä. Että se, mitä me tehdään, niin me ollaan sijoittaja ja näin, mutta se tapa, miten me rakennetaan niitä sijoituksia on niin, että me tuodaan näitä ihmisiä yhteen. Eli meillä ihan haetaan hakemuksella, että hei, saanko tulla teille tämmöiseksi niin kuin tämmöiseen yrittäjäresidenssiohjelmaan rakentamaan firmaa. Joko tämän mun idean päälle, joka mulla on, validoimaan sitä, hienosäätämään, työstämään sitä, katsoa kantaako se, tai liittymään tiimiin, jolla on joku hanke, mihin voisi päästä mukaan, ja haluaa lähteä rakentamaan, kokee, että on jotain annettavaa, joku osaaminen tai tausta tai kiinnostava kyky, iso drive, haluaa tehdä kovaa töitä. Ja me tehdään sitten tämmöisiä ihan niin kuin liukuhihnalla, me aloitetaan 2 kertaa vuodessa tämmöinen residenssiohjelma, johon meillä nyt aloitti helmikuussa 49 niin kuin founderia perustajaa meidän kanssa rakentamaan Suomessa oli Helsingissä erilaisia juttuja. Ja seuraavan kerran me tullaan tekemään sama startti ensi elokuussa. Ja tässä on just se, tämä lähtee just niiden ihmisten tuomisesta mukaan, ei niinkään niistä ideoista, vaan niistä ihmisistä, jotka tuo totta kai mukanaan kiinnostavia ideoita. Mutta jos siellä on 49 ihmistä ja kaikki tuo mukanaan 5 ideaa, niin siinä pitää aika monta niistä tappaa, jotta se, niinku, se tekeminen keskittyy joidenkin oikeasti kiinnostavien lähtöjen ympärille. Ja tämä on niinku sellainen malli, millä me toimitaan täällä ja muuallakin, ja mitä me halutaan toistuvasti niinku tehdä, että synnytettäisiin tänne Suomeen uusia firmoja. Tässä on vahva missio tämän yrittäjyyden edistämisen kannalta, että saataisiin uusia firmoja syntymään. Myös sellaisia firmoja, jotka ei muuten syntyisi, koska nämä ihmiset kohtaa tässä meidän ekosysteemissä. Ja siellä niin kuin löytää ne kumppanit, joiden kanssa lähtee tekemään ja lähtee rakentamaan. No, tämä on ehkä just sellainen asia, minkä kanssa itse haaveilee sellaisesta ajatuksesta, että keksisi niin kuin jonkun kanavan, millä pääsisi kiinni sellaiseen niin kuin neitseelliseen tekemiseen, missä saisi kokea sellaista niin kuin startup-kasvua, missä siis periaatteessa liikevaihto vähintäänkin tuplaantuu joka vuosi. Ja tällaista, se on joka kuukausi, se oli se. Kyllä, mutta siis edes joka vuosi. Ja sitten vaikka sulla ehkä on sellainen niin kuin sisäinen palo sille, että mä haluan muuttaa maailmaa koko ajan, että mä haluan niin kuin keksiä, mä haluan niin kuin tehdä uusia asioita, niin kuin neitsellisiä asioita ja mennä ja tehdä ja muuttaa.
se on niin kuin asennevamma, mutta siis joillakin ihmisillä on tämä, ja sitten jos sä oot 50, niin siinä vaiheessa, kun sä huomaat, että näin tämä on, niin sit sä oot vähän lirissä, kun sulla ei ole sitä niinku sen tyyppistä verkostoa. Sulla on niinku verkostoa vaikka presidenttiin asti, mutta se ei ole sellaista verkostoa, joka millään tavalla on hyödyllistä niinku tällaisen niinku uuden villin ajatuksen ympärillä. Kun lähtökohtaisesti yhteiskunta ja ihmiset ei halua muutosta, ne haluaa vaan niinku pyörittää sitä arkea ja ne haluaa pitää huolta perheestään ja katsoa, että kaikella on hyvä olla. Niin onko se nyt sitten niin, että Antler on tämä ratkaisu tässä? No, tämä on osittain se, mitä me pyritään ratkaisemaan. Että luotaisiin sellainen ympäristö, jossa hotspot, jos pääsee niin kuin eteenpäin. Niin. Löytää niitä resursseja, olisi sitten muita kavereita, joiden kanssa perustaa firmaa, olisi sitten sitä rahaa lopulta. Sehän meidän oma insentiivi tässä on päästä sijoittamaan näihin yhtiöihin. Löytää tukea sillä ajattelulla ja löytää myös kritiikkiä sillä ajattelulla. Sehän on se. Kuitenkin se, jos me tavallaan istutaan tietty määrä aikaa, tyypillisesti 3 kuukautta tämmöisen yrittäjän tai perustajan kanssa, joka meille tuonne tulee, niin siinä todella kannattaa aika nopeasti katsoa, että työstää jotain niin kuin järkevää. Jos me todetaan päivänä 1, että hei, tämä idea on ihan pöhkö, niin sehän pitää niin kuin aika nopeasti sanoa ääneen, että hei, me ei tulla, tämä ei ole kiinnostavaa, nyt älä hukkaa aikaa, tähän vaan tee jotain muuta, ja toikaan ei ole kiinnostavaa, tee taas jotain muuta. Että saadaan niin kuin ne resurssit, saadaan se ajattelu, energia kohdistettu oikeisiin asioihin, sitten löydetään ne tarvittavat tyypit sen asian ympärille, mitä halutaan rakentaa, mistä kaikki yhdessä innostuu. Tämä tulee mullistaa maailman. Ja sitten lopulta tarvitaan myös rahaa tämän unelman tavoitteluun ja tämän niin kuin asian rakentamiseen. Ja se on se, mitä pyritään tekemään. Ja hienoa jengiä. Siis mä uskon, että on uskomattoman paljon ihmisiä Suomessa ja maailmalla totta kai myös, jotka kokee semmoista tarvetta muuttaa, luoda uutta, tehdä niin kuin kiinnostavia asioita. Ja se hyvin usein se motivaattori ei ole raha, että mä haluan rikastua, mä haluan tehdä startupin ja rikastua, vaan se lähtee siitä, että haluaa tehdä jotain, missä kokee olevan merkitystä ja kokee muuttavansa ja luovansa uutta. Ja sehän on hirveän niin kuin hyvä driveri, hyvä motivaattori olla ja auttaa jaksamaan, koska onhan se yrittäminen myös ihan saamari-raskasta ja niin kuin venymistä vaativaa. Mä juttelin just eilen yrittäjien kanssa, ja siinä keskustelussa tuli ilmi semmoinen homma, että tosi moni, varsinkin semmoinen, että jos sä oot yksinyrittäjä, niin käytännössä sun keskustelukumppanit on sun kirjanpitäjä ja sitten joku pankkihelppari. Soitat sinne, että sulla on joku ongelma nyt, että täytyy saada joku rahaa tai maksuliikennettä tai ihan mitä siihen niin kuin käytännön pyörittämiseen, niin ei ole semmoista sparrailukumppania oikein, että siinä, se kirjanpitäjän kanssa se ymmärtää nyt lukujen päälle, mutta lähinnä se, että kuinka sitä liiketoimintaa viedään eteenpäin, niin voi olla, että se on semmoista aika yksinäistäkin touhua, jos lähtee painaa yksinyrittäjänä. Ehdottomasti on, ja tietenkin tässä kontekstissa ehkä puhutaan tämmöisistä niin kuin voimakkaaseen kasvuun tähtäävistä yrityksistä, ja mitkä olisi tämmöisen niin kuin venture capital pääomasijoittajille kiinnostavia, niin käytännössä se ei koskaan tule olemaan yksittäinen henkilö, johon kukaan sijoittaisi. Tarvitaan aina tiimi, tarvitaan aina ryhmä, monen hengen perustajia. No jos katsoo tilastoja, niin 2 tai 3 henkeä on statistiikan valossa niin kuin historiallisesti isossa aikasarjoissa niin paras founding-tiimin koko. Mutta ei siinä ole niin kuin yhtä oikeaa vastausta. Mutta että sen 2, 3, ehkä 4 henkeä, mä sanoisin, on niin kuin järkevä koko. Sitten kun mennään sinne 7, 8, 9, niin se rupeaa jo niin kuin leviämään liian laajalle ja rupeaa tulee helpommin tämmöisiä vapaamatkustajaongelmia, mitkä sitten on moraalin kannalta tiimille hankalia. Että hei, miksi tuo yksi kaveri lähtikin Balille surffaamaan, kun sen piti rakentaa tämä meidän nettisivu. Mä kuuntelin tämän Jyri Engeströmin podcastin Startup-ministeriö. Mä oon kuunnellut sitä nyt muutamat jaksot tässä. No, se ei ole ollut kauan pystyssäkään, mutta että hyvä jakso ja hyvä podi, että suosittelen kaikille otsikkotasosta lähtien niin sellaista niin kuin, lyhyttä, tiivistä, mutta kattavaa niin kuin sisältöä, yleensä 0,5 tunnin mittainen juttu, Startup-ministeriö. Ja siellä, siellä oli yksi jakso niin kuin just tästä, että niin kuin hyvä ja paha founderia ja niin kuin näistä tiimikooista ja jotain tällaista. Ja siellä kyllä niin kuin,
tilastoihin, ne on niin kuin todella tilastovetoisia, niin siellä on niin kuin kyllä sitäkin, että kyllä se yksikin founderi on mahdollinen. Siis founderi, mutta eihän se tarkoita sitä, että se yksin tekee sitä koko hommaa maailman tappiin, vaan siis totta kai sinne sitten otetaan niin kuin töihin ihmisiä. Että se on niin kuin eri juttu, mutta että vähän tilaston lähteestä riippuen, niin oliko se nyt sitten niin, että se 2 tai 3 on se niin kuin tyypillisin niin kuin sweet spotti. Ja sitten just tämä, että mun mielestä se oli tosi mielenkiintoista, sitä mä en ole tullut ajatelleeksikaan, että tämä freerider-ongelma, mistä säkin puhuit, että sitten tulee sellaisia vaiheita, jossa niin kuin WC:n täytyy ottaa se porukka jonnekin Lappiin ja sitten käydään sellainen niin kuin tiukka keskustelua ja että niin kuin mikä on tämä sun panos nyt tässä ja jotkut uudet sijoittajat niin jopa sanoo, että voi laittaa ehdoksi, että toi tyyppi täytyy lähteä vetää täältä, että muuten nämä fyrkat ei tuu. Ja onhan se nyt ihan, niin kuin, siis mieti nyt, jos sä oot vääntänyt 3 vuotta, 4 vuotta, 5 vuotta niskalimassa hommia, ja sitten sulla on vähän tällainen suvantovaihe duunin kannalta, koska sulla on jotain perheellisäystä tai muuta, ja sitten nämä perkeleet tulee sanoa, että lähde vetää. Niin, mutta kun tuossa on myös sekin, että se idea kehittyy matkan varrella, että on jo ollut joku, mistä on lähdetty liikenteeseen, sitten että se tulee näkemyserot. Toinen sanoo, että mennään tonne, ja toinen sanoo, että ei kun tohon. Ja siinä vaiheessa se voi katkea se homma, vaikka sitä haluttaisiin painaa napilasissa, mutta kun ei uskota siihen näkemykseen, mihin tätä pitäisi seuraavaksi viedä. No sit se on helppoa, mutta mieti sitä, että sulla on, kaikki on samalla laidalla, mutta jengi haluaa vaan sut veksi. Niin, ja sitten se on niin, että sitten vaan yksi veneestä veksi. Mutta näinhän se on, että puhuttiin aluksi, että ideat on halpoja, niillä ei ole paljon arvoa. Ja kyllähän tämmöisissä voimakkaasti kasvavissa yhtiöissä, ja te tiedätte sen, kun pyöritte sijoittamisen niin kuin kontekstissa muutenkin, että jos sulla on tämmöinen kasvuyhtiö, joka tekee liikevaihtoa tänä vuonna tosi vähän, mutta sen valuaatio on hyvin korkea, niin sehän meinaa sitä, että se arvo tullaan luomaan tulevaisuudessa, eikö niin? Ja silloin sen firman omistajien varmaan kannattaisi olla niitä, jotka siellä on tulevaisuudessa luomassa sitä arvoa, luomassa, ratkaisemassa niitä ongelmia, tekemässä asioita, mitä tarvitaan, jotta se firma onnistuu ja menestyy, ja se niin kuin saadaan ne lupaukset lunastettua. Juostaan se tulevaisuus kiinni. Niin, että se, että sen ajattelu, että mulla oli tämä idea, ja sen takia mun kuuluu omistaa iso osuus tästä firmasta, vaikka mä en jaksa enää olla täällä duunissa, vaan mieluummin menen sinne Balille, niin eihän semmoinen voi kantaa vaan. Että se on, ja nämä on just tämmöisiä niin kuin kasvuyritysrahoituksen hyvin niin kuin fundamenttilainalaisuuksia, että jotta firma voi niin kuin edes teoriassa saada vaikkapa venture capital rahoitusta, niin kyllä niiden omistajien pitää olla siellä firmassa töissä, eikä olla jotain suuria ideoiden isiä tai äitejä, jotka on jäänyt jo taka-alalle ja haluaa niin kuin nautiskella muiden tekemästä hommasta. Et se on kovaa hommaa, ja sitten siihen pitää liittyä se vastuu siitä ja omistajuus, mitkä on musta hirveän tärkeitä termejä. Puhuttiin sitten korporaatiomaailmasta tai yrityksen perustamisesta. Ja sitähän se yrittäjyys lopulta on. Se on sieltä vastuu siitä, että asiat oikeasti tapahtuu ja menee eteenpäin. Siis mun lähin kokemus, mitä itsellä on tällaisesta niin kuin, rakettimaisesta kasvusta ja kasvukivuista ja organisatorisista ketjutetuista tulipaloista ja tästä niin kuin läpipuskemisesta on tämä mun East Capital-kokemus. Tukholmassa oli tällainen sijoitusyhtiö, joka kasvoi niin kuin siis todella nopeasti ja teki niin kuin parhaimmillaan muistaakseni 80 miljoonaa euroa tulosta, ei liikevaihtoa, vaan tulosta. Meitä oli ehkä sellainen 200 tyyppiä, josta tarvittiin ehkä se 80 tyyppiä siinä vaiheessa, mutta kuitenkin. Ja kyllä se niin on, että se mikä siinä niin kuin tekemisissä innosti, niin on se, että se ei ole sellaista, miten sen sanot, etäistä kollegiaalista yhteisoloa, vaan kaikki on käytännössä ihan alasti joka päivä siinä omine niin kuin vahvuuksineen, heikkouksineen ja siinä niin kuin, siis sillä tavalla ihan niin kuin vereslihalla ratkomassa niitä ongelmia ja tulipaloja päivästä toiseen, tunnista toiseen ja tavallaan se suhde, mikä siinä syntyy ja se innostus, kun sä niin kuin pääset jostain hurdleista yli ja se niin kuin voittajafiilis, kun sit voidaan mennä ottaa joku off-site-tilaisuus ja ottaa vähän niin kuin katkaista se funtsiminen, niin kyllä se on,
se on sellainen huume oikeastaan. Euforinen kokemus, niinkö? Niin, että kun sä kerran oot siellä ollut, saanut olla tällaisessa mukana, niin kyllä se on vähän sellaista limboilua sitten, kun pitäisi olla niin kuin jotenkin aikuisten töissä niin kuin vakavasti joku skragatiukalla niin kuin kuuntelemassa, istumassa jotain kokouksia läpi niin kuin päivästä toiseen. Niin. Että kyllä sekin, että sä muistelet sä tällaisilla sanoilla tässä näitä kokemuksia, niin tarkoittaa just sitä, että siinä on jotain semmoista mukaansa tempaavaa ja voimaa. Sitten samaan aikaan eihän se kaikille sovi, koska myös ne niin kuin matalammat hetket, huonommat hetket on paljon voimakkaampia tietenkin kuin korporaatioelämässä, jossa nyt kuukausipalkka tulee tilille. Yrittäjyydestähän musta Suomessa ja siis aivan huikeat duunia tämä kaikki, mitä Slashin ympärillä on tehty ja Aalto-yliopisto tuottaa niin kuin innokkaita nuoria yrittäjiä valtavia määriä, ihan mielettömän hienoa duunia. Mutta sitten samaan aikaan, ja jälleen kerran tilastojen, statistiikan valossa, niin kuin optimaalinen aika aloittaa startup-firma ei ole 25-vuotias tai 30-vuotias eikä 35-vuotiaskaan, vaan se on 40-45 vuoden välissä, jos katsoo dataa. Että minkä ikäiset yrityksen perustajat on pärjännyt parhaiten. Ei mitään buyoutteja, vaan siis ihan niin kuin startuppeja. Ihan startuppeja, eli uuden firman perustamista. Ja mä luulen, että se on 42 tai 45, riippuen nyt vähän mitä stadia lukee, mutta jossain siellä korvilla. Ja musta se on ensinnäkin kiinnostavaa, se on yllättävää monessa mielessä. Se on kiinnostavaa, se tarkoittaa sitä, että kokemuksella ehkä kuitenkin on jotain arvoa, että se ei ole vaan sitä nuoruuden villiä energiaa, millä hommia tehdään. Ja eihän tässäkään ole, firma voi perustaa huippufirman 15-vuotiaana tai 75-vuotiaana tai miksei vanhempanakin, mutta kiinnostavaa on se, että mun mielestä, että ei pidä niin kuin ajatella, että 40-vuotiaana esimerkiksi olisi liian vanha lähtemään perustamaan firmaa, vaan päinvastoin. Siinä kohtaa pitäisi nimenomaan miettiä, että hei, onko mun elämä nyt siinä vaiheessa, että voisi toteuttaa tämä makeata, mä oon oppinut asioita, mä oon tunnistanut ehkä tässä urani varrella monta juttua, mitkä tässä maailmassa voisi tehdä paremmin, sellaisia ongelmia, missä joku ehkä jopa maksaisi, kun ne ratkaisisi kunnolla, eikö niin? Ja se on musta kiehtovaa myös. Mutta eikö se ole sitten toisaalta juttu. Silloin ihmisillä, miten tämä menee niin kuin käytännössä? Mä kun en ole syntynyt hopealusikka suussa, niin mä vähän pelkään niin kuin tällaisia tilanteita. Mä oon varmaan ainoa koko maailmassa, mutta kuitenkin. Siis sen kannalta, että jos sulla on, niin kuin, mulla on mukava duuni ja sulla on palkkajuokseja ja sulla on asuntolainat niskassa ja sä oot niin kuin, elät ruuhkavuosia, niin okei, se ruuhkavuodet, ne on niin kuin soviteltavissa, ihmisiä on erilaisia, perheitä on erilaisia, mutta ne on, niin kuin, nämä on tehtävissä olevia asioita. Mutta sitten se, että onko tämä sitten sitä, että 4-5-osena, niin kuin suunnilleen Mikko ja minä, nyt sitten sanoudutaan irti Nuunetista, lopetetaan Rahapodin tekeminen, ja mennään tuonne kadulle ja viedään lapset lapsen kotiin. Ja sitten todetaan, että okei, nyt ei rahat juokse, nyt täytyy saada business pystyy tosi nopeasti. Sitten vedetään niin kuin vedellä ja näkkärillä niin kuin ensimmäinen vuosi ja sitten niin kuin perhe hajoaa ja pankki vie kämpän alta ja sitten vedät niin kuin joku sukulainen vielä armahtaa ja antaa jonkun 5 tonnia sillä, että sä saat sen yhden niin kuin luvan hankittua, että sä saat sen bisneksen käyntiin ja sitten kun sä oot siellä niin kuin vereslihalla, ihmissuhteet palannut ja kaikki on romuna, niin sitten sieltä sä nouset ja sitten sä pääset Slashiin puhumaan sille suurelle assemblylle ja niin kuin, sit sä oot niin kuin kuningas. Onko tämä niin kuin se Phoenix tuhkasta. Mä luulen, että se on se draamankaari. Onko tämä se niinku moraalisesti hyväksytyin versio tästä startuppia? Tätäkö tämä on? Kun tätä niinku, vähän tämän henkistä sanoitusta niinku, vähän niinku, myöskin Slashissa tulee läpi. Wow, toi oli hurja kuva, minkä sä maalasit tuossa äsken. Was it over the top? Mä en kannusta ketään lähtemään ihan tollaselle polulle. Niin. Totta kai pitää aina olla sitä ruuhkavuosia tai ruuhkavuosia edeltäviä vuosia, niin pystyy miettimään se oman elämän rahoittaminen ja kaikki tämä, että jollain laskut pitää maksaa. Jos on asuntolainaa, se pitää hoitaa. Jos on perhettä, ne velvollisuudet pitää pystyä hoitamaan, ihmiset pitää huolta. Sitten samaan aikaan, kyllä mä uskon, että kyllähän niin kuin yrittäjäksi jälleen kerran niin kuin pääomasijoittajan näkökulmasta me haluttaisiin poikkeuksellisen hyviä tyyppejä, jolla on sitä drivea, jolla on kykyä, jotka erottuu joukosta, eikö niin? Eihän sellaiset huippufirmat voi syntyä niin kuin keskiverto
niin kuin kaverin tekemänä, vaan se vaatii huippuja. Ja kyllä mä väittäisin, että sellaiset huipputyypit, niin pahin mitä voi tapahtua on se, että menee takaisin NS-normaaleihin töihin. Ja tämä on kommentti, minkä mä kuulen kyllä tosi usein ihmisiä, joiden kanssa mä puhun. Mä kysyn, että miten te olette miettinyt tämän teidän niin kuin kokeilun tässä yrittäjyydessä. Niin sanovat, no joo, että hei, pahin mitä voi käydä on se, että mä menen takaisin normaaleihin töihin. Saat sä sen duunin enää sen jälkeen? No, koska mun mielestä vähän niin kuin Suomessa on vähän tällainen ynse, että sun pitää mennä se tietty polku, ja jos et sä pysy sillä polulla, sä teet jonkun sidestepin, niin sit sä oot jotenkin viallinen, kun sun pitää mennä just täsmälleen tätä tiettyä tietenkin polkua. Pitää niinku varmasti ymmärtää se, että jos lähtee jostain hyvin korkeapalkkaisesta korporaattityöstä, niin ei välttämättä saa täsmälleen yhtä hyvää duunia tai samanlaisilla eduilla. Et onhan siinä aina tämmöistä riskiä, mutta kyllähän nyt hyville tyypeille töitä tässä maassa kuitenkin on. Ja jälleen kerran mä puhun nyt semmoisista kavereista, jotka uskaltaa, jolloin se drive, jotka pystyy ottamaan, joihin me alun perinkin voitaisiin olettaa, että nämä onnistuu siinä yrittämisessä. Niin kyllähän nyt töitä sitten yritysmaailmasta sen jälkeen löytyy. Suomi on vähän semmoinen, että tässä on matkan varrella tullut esiin, että jos sä lähet jostakin, niin se on vähän kuin sä polttasit sillat takanas, vaikka se on ihan normaali niin kuin urakierto, että sä lähet jonnekin. No pitäisi olla normaali olla. Ruotsissa se on käytännössä niin kuin assetti. Sä lähdet jonnekin ja sä tuut vaikka 2-3 vuoden päästä takaisin. Me ollaan joskus aikaisemminkin puhuttu tästä. Sä et tuu takaisin enää sille samalle levelille, etkä sille sun pomon levelille, vaan sä saatat pomppaa yhden levelin yli ja tulla takaisin sinne. Ja sulla on oikeasti, sulla on niinku tietoa siitä organisaatiosta, mistä sä lähdit, sulla on tietoa siitä uudesta organisaatiosta, mahdollisesti jonkun uuden tyyppisestä pestistä, ja periaatteessa tuut niinku monta pykälää kokemusta rikkaampana takaisin sieltä. Mutta Suomessa mun mielestä tämä ei ihan samalla tavalla toimi. No valitettavasti ei. Se on varmaan ihan oikeassa oot, ja jos mä itse olen haastellut paljon ja palkannut paljon ihmisiä, niin kyllä mun mittaristossa se, että on rakentanut firman, luonut jotain onnistunut tai ei sen kanssa, niin se on iso meritti, se on iso sulka hatussa. Mä oon ihan samaa mieltä. Se meinaa, että uskaltaa heittäytyä, uskaltaa ottaa riskejä, ei niin kuin tyydy vaan olen siellä takavasemmalla niin kuin neuvomassa ja viisastelemassa. Viisasteleminen on hirveän helppoa, mutta se tekeminen on paljon vaikeampaa. Eikö Jenkeissä jokaisella pitää yksi konkurssi olla taustalla, että sä voidaan niinku kvalifioida sitten, että sä pääset seuraavaan levelille? Ei, mutta siis tämä kuvastaa tätä. Mä oon niinku joskus miettinyt, että jopa onko tämä Suomen talouden hankaluuksien ilmentymän perisyy. Et me ollaan jollain tavalla ynseitä kaikille tällaisille riskin ottamiselle ja tällaiselle, että sä teet jotain ja mokaat. Jos Suomessa naapuri yrittää firmaa ja näin, ja sitten kun se epäonnistuu, niin se tulee se, mitä minä sanoin. Ei välttämättä verbaalisesti ilmaistuna, mutta yhteiskunta pitää huolen, että se yrittää nyt sitten ymmärtää, että menit sitten mokaamaan, no saa teille vielä seurustella meidän kanssa, mutta ja sitten taas Yhdysvalloissa, siellä kun olin vaihdossa, niin siellä oli sillä tavalla, että siellä kutsuttiin yliopistolle kaveri luennolle kertomaan siitä, kun hän teki 2,5 miljardin konkurssin. Ja kaikki oli ihan niin kuin, siis tiedätkö, silmät aukeaa, wow. Ja miksei? Hänellä on 2,5 miljardin koulutus. Siis niin kuin, kokemus. Siis helvetissä, se on arvokasta. Vaikka me nyt ollaan tässä liikuttavan yksimielisiä tästä asiasta, niin kyllä mulla on sellainen mielikuva, ja se voi siis totta kai olla, että mä oon väärässä. Jos kuulijat on sitä mieltä, että mä oon väärässä, niin pistäkää vihasta palautetta kuin vaan. Mutta vähän niin kuin tällaista, että muualla maailmassa on enemmän sallittua se, että sä voit lukenut filosofiaa, sit sä menet Goldman Sachsille duuniin, sit sä ohjaat teatteria 10 vuotta, kirjoitat kirjan ja tuut takaisin insinööriksi laskemaan siltojen kestävyyslaskelmia. Kyllä mä tunnistan ton ehkä tietyn semmoisen ennakkoluulottomuuden tarpeen tässä suomalaisessa yrityskulttuurissa, että uskallettaisiin antaa erilaisilta taustoilta tuleville ihmisille. Miten sitä voi boostata? No se on hyvä kysymys. Siis kyllä me tässä tavallaan, mä koen, että omalla pienellä tavalla se, että tämmöisiä firmoja rakentaa, niiden kanssa toimii, niin se muuttaa kulttuuria pikkuhiljaa. Siis onhan tämä yrittäjyys ja suhtautuminen yrittäjyyteen muuttunut ihan valtavasti viimeisen 20 vuoden aikana. Tänne slashien ja muiden seurauksena isolta osin. Mutta silloin kun itse valmistuin kauppakorkeasta 2006, kun se nyt oli, niin silloin ihmiset halusivat mennä töihin pankkeihin ja konsulttifirmoihin. Kukaan haluaa lähteä yrittäjäksi. Ja joku sanoi mulle, ja ottakaa tämä nyt varauksella, koska tämä lähde on epäselvä, mutta mulle sanottiin, että
tämmöinen tutkimus oli nyt tehty Aallosta valmistuville, varmaan tietyiltä aloilta Aallosta, mutta kuitenkin niin 70% oli sanonut, että he haluaisivat tai harkitsevat vakavasti yrittäjäksi lähtemistä tai tämmöisen kasvuyritykseen töihin menemistä. Niin on se muutos ihan niin kuin valtava ja haluaisi ajatella optimistina, että ne asenteet tätä kautta yhteiskunnassa pikkuhiljaa muuttuu. Jos me tässä nyt ollaan liikuttava yksimielisiä siitä, että nämä on hyviä asioita, niin ehkä tuolla on muitakin kaltaisiamme, jotka rupeaa ajattelemaan, jotka pikkuhiljaa vaikuttaa niihin rekrypäätöksiin ja pikkuhiljaa vaikuttaa siihen, millaisia kulttuureita näihin yrityksiin, isompiin yrityksiin syntyy ja niin eteenpäin. Miten sitä muuten muokataan, niin en mä tiedä. Tätä varmaan pitää ilosanomaa toitottaa ja olla äänessä tästä. Ja ehkä yksi anekdootti vielä. Että mulla oli tämmöinen, en nyt mene detaljeihin, kun tässä puhutaan yksittäisestä henkilöstä, mutta siis ystävä, joka opiskeli huippuyliopistossa Yhdysvalloissa ja teki siellä niin kuin aivan poikkeuksellista niin kuin työtä ja niin kuin oli tämmöinen niin kuin fysiikka-matemaattinen tausta ja tuli Suomeen ja hän oli todella vaikea löytää työpaikkaa, koska hän ei istunut niin kuin muottiin. Niin. Ja mä mietin, että on tämä aivan pähkähullua, kun kaveri ei pääse edes haastatteluun ja se on niin kuin yksi fiksuimpia tyyppejä, jota mä tunnen. Että miten se voi Mutta siis tästä on ollut Hesarissakin niin jopa juttua, että joku on käynyt koulut maailmalla ja se ei kelpaa Suomessa. Siis mä en muista tasan tarkkaan, mutta se niin kuin artikkelin sisältö oli tämä, että joku oli ollut Hollannissa tai jossain käynyt, siis normi-yliopistoissa, mutta kuitenkin niin kuin jossain muualla tullut Suomeen ja sitten todettu, mikä tämä on. Joo, okei, tämä ei ole sitten niin kuin suomalainen masters tai niin kuin tällä tavalla näin. Onhan se niin kuin siinä mielessä niin kuin niin. Toivotaan, että nämä on ikäviä anekdootteja. Toivotaan, että nimenomaan. Mä meinasin just tulla siihen, että todennäköisesti ei edusta valtavirtaa, mutta jos se nyt on kuitenkin niin kuin lehtien palstoista tehty niin kuin juttu, niin kai se jonkunnäköinen ongelma on. Kyllä. No okei, mutta nyt jos lähdetään niin kuin yrittäjäksi ja kiinnostaa yrittäminen, on niin kuin kaksi tämmöistä toisen puolen trackia sitten, että se on, itse lähdet keräämään vaikka sukulaisilta, isät, äidit, enot, veljet, kaimat, hattukourassa läpi rahaa. Sanot, että sulla on hyvä idea, sulla on ehkä se PowerPointti tehty pari slaidia ja lähdet itse puskea sitä eteenpäin. Ja mahdollisesti sitten otat ne kirjanpitäjän ja se pankin helppari kaveriksi, että lähdet nyt puskea tätä ja ehkä jo matkan varrella sitten otat niitä muita tiimiläisiä tai sitten palkkatyöläisiä mukaan tähän sun projektiin. Ja se toinen, mitä sä esittelit, tämä NS, voiko sitä sanoa tehtaaksi, tämmöiseksi niin kuin startup-tehtaaksi, vai miten te sisäisesti luonnehti sitten tätä? No kyllä sitä voisi teoriassa sanoa tehtaaksi. Lyhyesti kuvata sen polun, mikä teillä, jos lähdetään siitä, että me laitan hakemuksen vetämään. Vedetään ihan koko polku. Niin. Eli käytännössä me saadaan tai kerätään aika mittava määrä hakemuksia. Meillä tuli nyt tähän helmikuussa alkaneeseen batchiin, me kutsutaan nyt ihan niin kuin batcheiksi tai residenssiin, niin jonkin verran 200 000 hakemusta, joista sitten 49 henkeä aloitti. Eli muutama prosentti näistä hakemuksista hyväksyttiin ja sitten tämä henkilöt aloitti meidän kanssa. Eli lienee selvää, että pitää olla hyvin selektiivinen, jotta saadaan semmoinen porukka kasaan, missä on sitä riittävää 2000 hakemusta tai 40 läpi. Ei se ollut 2000, mutta yli 1000 jotain 100. Okei, aika monen työhakemus. 40 läpi ja se on iso prosessi totta kai, kun se perata läpi se massa, eikö niin? Varmasti. Et siinä on iso duuni ja paljon haastatteluita ja paljon perkaamista. No sitten nämä tietty porukka valitaan, he aloittaa ja se lähtee liikkeelle siitä, että ihan niin kuin totta kai paljon ihan tutustumista. Ja ihmiset pannaan niin kuin tekemään töitä yhdessä erilaisten asioiden ympärillä. Ne saattaa olla niitä ideoita, joita he tuo mukanaan, mutta pääasia itse asiassa ei ole ne ideat, vaan se, että nämä ihmiset rupeaa tekemään yhdessä hommia ja hiffaa, että hei, tässä on kova kaveri, jonka mä haluan ryhtyä rakentamaan firmaa. Ja me ehkä otetaan joku näistä meidän ideoista, mikä me on tuotu, mutta tässä on tämä connection tähän ihmiseen, tämä yhteys on hyvä. Ja tätä tehdään muutama viikko, jotta saadaan jengi tosi niin kuin kovassa paineessa, tekemään kovalla aikataululla hommia yhdessä. Ja onko nämä keksittyjä ongelmia? Siis me tehdään niin jonkin koulussa, verran, että niin kuin tavallaan, joo, me tehdään jonkin verran ihan niissä yritysyhteistyötä yhteistyökumppanien kanssa, just tällaista, että meillä on vaikka IF-nimisen vakuutuskonsernin kanssa ja Nordic-tasolla, Pohjoismaiden tasolla tämmöinen yhteistyö, missä he niin kuin tuo jotain tosielämän ongelmia, mitä he näkee vakuutusalalla esimerkiksi näin. Ja päästään niin kuin sen ympärille rakentaa juttuja ja kokeilemaan sitä yhteistyötä. Ja aluksi tämä jengi, me tehdään ne niin kuin matchit, että te 5 ryhtykää hommiin. Ja sitten jossain kohtaa ne saa niin kuin itse päättää, kun ne on kokeillut pari kertaa, että hei, mutta mä haluan tehdä noiden tyyppien kanssa ja lähtee sitten niin kuin sillä jengillä kokeilemaan. Ja kun tätä rullataan muutama viikko, niin syntyy semmoisia niin kuin tiimejä, hyvin tämmöisiä aikaisia tiimejä,
jotka sitten rupeaa gravitoimaan näiden ehkä useimmiten mukanaan tuomien ideoiden ympärille ja oikeasti validoimaan ja koeponnistamaan niitä. Ja tätä työtä sitten tehdään pari kuukautta. Tsekataan, että miten se etenee se työ. Löytääkö ne sille todellista niin kuin vastakaikua asiakkaista tai yhteistyökumppaneista tai käyttäjistä, miten se heidän ajattelu kehittyy ja kuinka pitkälle he niin kuin pääsee. Tämä kestää 3 kuukautta tämä meidän tavallaan tämä kokonaisuus. Ja sitten sen 3 kuukauden päätteeksi päätetään, että hei, että näihin tiimeihin A, B, C, D, E, F, G, kuinka monta onkaan, niin me sitten sijoitetaan rahaa ja annetaan heille se siemenpääoma siihen, että he pääsee oikeasti rakentamaan. Ja onko se, mistä me puhutaan? Se on niin kuin 200 tonnia sitten suunnilleen. No joo, se on se ensimmäinen. Onko siinä, niin sitten siinä on jo yritys olemassa, eikö niin? Tyypillisesti yritys perustaa sitten sen ohjelman aikana tai sen ohjelman päättyessä siinä kohtaa, kun me päätetään, että hei, me halutaan sijoittaa teidän juttuun, minkä te olette rakentanut. Usein siinä kohtaa perustetaan firma, johon nämä perusteet sitten menee töihin. Ja se on se tyypillinen meidän sijoitus on 150 000 euroa. Ja mitä sillä rahalla tehdään sitten? No se on totta kai sitten yrittäjien niin kuin omassa päätösvallassa, että mihin he haluavat ne tehokkaasti käyttää. Näkkileipää ja kovaa kasvua. No, ne 2 asiaa. Näkkileipää ja kovaa kasvua. Sitten tietenkin, jos lähdetään rakentamaan tämmöisiä niin kuin venture capital rahoitteisia firmoja, tietenkin tavoitellaan tosi nopeata ja kovaa kasvua. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että varmaan haluttaisiin jossain kohtaa saada lisää rahaa sen firman käyttöön, lisää resursseja, löytää niitä ekoja työntekijöitä, saada joku raakile siitä palvelusta tai tuotteesta asiakkaiden saataville ja niin eteenpäin. Ja nämä on sitten se, niin kuin, mihin lähdetään seuraavaksi tähtäämään. Ja me myös luvataan näille yrittäjille, että me myös sijoitetaan lisää rahaa heidän firmoihinsa, kunhan vaan päästään niin kuin eteenpäin, kunhan tavoitetaan niin kuin välietappeja niin sanotusti. Ja sitten totta kai mielellään rahoittaa lisää ja päästään niin kuin eteenpäin. Pitäisi vedä konkretiaa nyt? Se on päätepiste, että okei, nyt tämä firma perustetaan. Yes. Se on 3 kuukautta. Niin, perustetaanko se Suomeen? No tyypillisesti joo, mutta ei sekään ole niin kuin kiveen hakattu. Et 30% vaikkapa näissä helmikuusta aloittaneista oli niin kuin ei-natiivisuomalaisia. Tai se oli se vähän ylikin 40%. Oliko ne opiskelijoita? Minkälainen niin kuin demografia tässä? Hyvin, siis keski-ikä oli 35 vuotta tai jotain sinne päin, eli verrattain senioreita, verrattain kokeneita ihmisiä. Tosiaan naisia oli 30%, ja sitten näitä niin ei-natiivisuomalaisia ehkä 40%. Ja tyypillisesti kuitenkin nämä on henkilöt, jotka asuvat Suomessa pysyvästi, että on vaikka puoliso täällä tai sitten on tullut muuten halunnut elää Suomessa. Ja se, että perustaa se firman Suomeen vai ei, se on heidän oma päätös. Tyypillisesti kyllä, mutta varmaan joku voi päättää suoraan. Mutta teillä on tietotaitoa tästä, että mihin se nyt kannattaa perustaa. Niin, no se on just näin, että Suomessa on paljon hyviä puolia. Yrityksen perustaminen Suomeenhan on helppoa. Se on tarvitse muuta kuin mennä nettisivulla ja rekisteröidä, bim bada bum, se on siinä. Meillä on etenkin teknologiapuolella musta tosi paljon niin kuin osaavaa työvoimaa saatavilla, koodareita, tätä puolta enemmän suhteessa moneen muuhun markkinaan. Meillä on kasvuyrittäjät saa niin kuin paljon arvostusta yhteiskunnasta Suomessa nykyään, mikä on hienoa. Ja myös onhan meillä paljon tämmöisiä tukirakenteita, millä sitten valtiokin pyrkii niin kuin osallistumaan näiden kasvuyritysten rahoittamiseen. No sitten vastapuolella on toki se, että meidän kotimarkkina on pieni, eikö niin? Täällä on aika vähän asiakkaita, vähän käyttäjiä. Et usein ne pitää löytää nopeasti sit ulkomailta. Mutta ei Suomi musta huono paikka firmaa perustaa. Et joku sitten saattaa päättää, että hei, mä haluan perustaa suoraan yhtiöni Yhdysvaltoihin, koska koen, että siellä on tulevaisuus ja siinä tulevaisuuteni ja haluan siellä rakentaa. Ja sitten me kannustetaan tekemään niin, mutta 95% varmaan näistä tai 9% perustaa. Mitäs vielä nyt sitten, että onko nämä niinku tasaosuuksin nämä NS-founderit, co-founderit sitten mukana, ja ootteko te niinku enemmistö vai vähemmistö sijoittajana miten tässä mukana? Miten se 150 tonnia ostaa silloin, kun te... Me otetaan sillä 10% siitä firmasta. Okay. Ja 90% on sitten käytännössä yhtiön ja founderien omistusta. Se, että ovatko ne founderit tasaosuuksilla vai ei, niin lopulta se on heidän oma päätös. Mä nyrkkisääntönä, tai peukalosääntönä, eikö niin, se on peukalosääntö. Kyllä meillä on nyrkkisääntö. Se on suomeksi nyrkkisääntö ja ruotsiksi tumregel. No niin, mutta peukalosääntönä tai nyrkkisääntönä, niin sanoisin, että tasaosuus on niin kuin paras lähestyminen näihin asioihin, palatakseni siihen aikaisempaan toteamukseen, että arvo luodaan tulevaisuudessa. Se, että kenen idea se oli
niin sille ei ole oikeastaan niin kuin mitään merkitystä. Mutta just joku voi tarttua, minun idea, minä haluan olla niin kuin 70 pinnaa tänne. Mutta sitten se on tossa. Ei, mutta sitten jälleen kerran, sitten sä luot firman, joka ei oikein ole sijoituskelpoinen, koska siinä on sitä ongelmaa, että yksi kaveri on niin kuin liian ja näin, että kyllä se musta peruslähtökohta pitäisi olla se, että jos perustetaan ihan nollasta firma, missä kaikki on mukana päivästä 0 lähtien, niin enemmän tai vähemmän se on tasaosuuksilla ne founderit siinä, perustajat siinä. Okei, eli firma Suomeen, founderit tasaosuuksilla, ja onko sitten kirjoitetaan osakassopimus, missä on nämä exit clauset ja kaikki näihin konflikteihin olemassa, että se ei niinku tukehdu. Teillä on varmaan aika hyvä pohja siellä, yes, eli drag along, tag alongit, kaikki me tehdään käytännössä, tuodaan nämä siihen mukaan. Ja myös tämmöiset, tämä on ehkä hyvä asia keskustella ja nostaa just tämmöinen käsite nimeltä vesting, eli suomeksi voisi sanoa tämmöinen niin kuin omistuksen kertyminen. Ja tämä voi olla aika niin kuin epäintuitiivista asiaan vihkiytymättömälle, eli kun firma perustetaan, niin tyypillisesti nämä perustajat keskenään sopivat tämmöisestä vesting-rakenteesta, mikä tarkoittaa sitä, että se omistus, vaikka he teknisesti omistavatkin vaikka sen 40% tai 50% siitä firmasta, niin se niin kuin vapautuu tai kertyy heille vasta vuosien kuluessa. Eli jos tämä founderi A päättäisikin puolen vuoden jälkeen, että hei, mä pakkaan nyt kimpsun ja kampsun ja hoitakaa te homma loppuun, niin hän menettää omistuksensa niiden muiden niin kuin omistajien hyväksi. Ja tämä on sellainen, mitä joutuu paljon ihmisille selittämään, että tämä on ihan törkeetä, että mä tuon sen mun idean ja sitten jos mä joudun lähtemään, niin mä en välttämättä omistakaan niitä mun osakkeita. Ja jälleen kerran tässä pitää niin kuin varmistaa se, että tällä yhtiön omistaa ne, jotka siellä työskentelee. Miten se tehdään? Siinä ei ole sitten vaan yksi osakesarja sitten silloin, kun se tehdään se osakassopimus ja firma perustetaan. Kyllä se on käytännössä ihan yksi osakesarja, mutta siinä luodaan sen osakassopimus, missä on sitten tämmöinen niin kuin takaisin myyntivelvollisuus, mikäli... Niin, tietyllä hinnalla, joo. Tietyillä spekseillä X, mutta jälleen kerran mutkia suoraksi, niin mä sanoisin melkein, että takaisin myyntivelvoite pitää olla 0 tai nimellinen. Että jos joku siitä lähtee, niin ei sinne saa vapaamatkustajia jäädä. Tämä on ihan taas niin yrittämisen ja rakentamisen perusteella. No, mä kysyn vielä, että jos on 4 founderia ja te, ja yhdestä kaverista halutaan eroon, niin voiko ne muut äänestää sen pois käytännössä sillä tavalla, että sä et ole lähdössä, vaan sut savustetaan ulos? Tämmöinen ihan niin kuin detaljitason juttu. No kyllä siis detaljimielessä niin käytännössä kyllä. Joskus näissä osakassopimuksissa, ja nämä on sitten vähän tapauskohtaisia, on sitten semmoisia klausuleita, että jos joku tavallaan väkisin lähetetään, niin hän voi saada sitten jonkun vähän paremman korvauksen siitä potentiaalisesta omistuksestaan. Mutta mä kyllä suosin mallia, aika raadollista mallia, missä niin kun sen tiimin pitää kaikkien olla sitä mieltä, että tässä on nyt oikea jengi tätä asiaa tekemässä. Ja jokainen tämmöinen lähetetty kaveri, joka sitten jäisi sinne niin kuin NS-vapaamatkustajaksi, passiiviseksi omistajaksi, niin se on niin kuin hidaste ja haitta sen yrityksen arvonluonnille, kehitykselle, kasvulle tulevaisuudessa. Ja ihan niin kuin rahoituksenkin saamisen. Niin, mitä vielä sitten, jos huomataan, sanotaan niin kuin puolen vuoden jälkeen, että meiltä puuttuu toi kaveri, joka ei tässä alun perin ollut mukana, me halutaan se sinne gameihin mukaan, niin millä ehdolla se voidaan sitten ottaa siinä myöhemmässä vaiheessa, että ei hän välttämättä lähde nyt mihinkään palkkatöihin, vaan sitten, että jos oikeasti, Mikki puhui siitä, että se Elias, joka oli tehnyt jonkun pelejä tai plattaa jo aikaisemmin, että se oli se, mitä Voltti tarvii ehdottomasti tämän tyyppisen kaverin, sinne paras mitä löytyy, niin hän tuli myöhemmin mukaan, niin mitä esimerkiksi vastaavassa keississä? Joo, no siis tyypillinen instrumentti tai tapa ratkoa ongelmaa on tämmöiset optiojärjestelmät, ja esimerkiksi mekin, kun me näitä firmoja, näitä ensisijoituksia tehdään ja näitä perustetaan, niin käytännössä se osakasluettelo tai cap table englanniksi aluksi näyttää siltä, että siellä on 10% on se meidän oma osuus, 10% on tämmöinen työntekijöiden optiopuuli ja 80% on niillä foundereilla. Ja käytännössä se meinaa sitä, että siellä on niin 10% jo lähtötilanteessa laitettu niin kuin syrjään osakkeita, jolla voidaan sitten näitä ensimmäisiä tärkeitä rekrytointeja niin insentivoida mukaan siihen porukkaan. Eli sanotaan vaikka, että sieltä tarvittaisiin se ensimmäinen huippu designer, koodari, kaveri, niin sille voitaisiin antaa vaikka sitten 2% sitä optiopuulin kautta. No pitäisikö nyt laittaa valtiovallalle vähän viestiä, koska optiot ja Suomi ne ei sovi ollenkaan yhteen.
Että tämä on ihan karsea yhdistelmä. No mietitään sitä, mutta että, koska se ongelma, tämä keskustelu leviää aika laajaksi, jos me mennään sinne asti, mutta miten nyt sitten, kun ollaan päästy siihen, että teillä on se 10% ja sitten siellä on 10% niin kuin poolia ja sitten muut founderit omistaa sen 80%, niin missä vaiheessa tulee sitten seuraava rahoituskierros? Onko se, niin kuin, miten nämä niin kuin Antlerilla menee sitten, että onko se niin, että te lähtökohtaisesti, jos kehitys on kehittynyt toivotulla tavalla, niin sitten tulee miten paljon fyrkkaa, miten paljon joutuu antaa pois firmasta versus voiko siinä ottaa muita sijoittajia mukaan vaiko eikö, onko teillä joku niin kuin erityisasema? No käytännössä meillä ei meidän ensimmäisen sijoituksen jälkeen ole mitään erityisasemaa. Meillä on hyvin tyypillisesti ihan kaikissa tämmöisissä osakassopimuksissa annetaan, niin se on ihan osakeyhtiölaissa, että saa niin kuin, jos tehdään osakeanti, niin saa niin kuin on oikeus osallistua siihen antiin, eikö niin, suhteessa omaan omistuksensa. Eli tämmöinen oikeus on toki meilläkin, mutta muuten se on sen yhtiön tehtävä miettiä, ketkä sijoittajat he sinne haluavat mukaan ja minkälaisilla ehdoilla. Ja me autetaan siinä, me tehdään introja, me löydetään niitä sijoittajia, me autetaan yrittäjiä kertomaan se tarina sillä tavalla, että se kiinnostaa, ratkaisevaan ne niin kuin kipukohdat siellä ja näin. Mutta kyllä se lopulta on A, heidän vastuu ja B, heidän oikeus päättää, mihin hintaan, minkälaisilla sijoittajilta, kuinka paljon he haluavat rahaa nostaa. Mutta te ette ole niinku sellaisessa preferred niinku sijoitus, että jos sanotaan, että sit seuraava roundi olisi niinku milli, tarvitaan nyt, että me saadaan tätä homman niinku kangerrettua laakista niinku kunnolla käyntiin, niin teillä ei ole sellaista klausuulia, että Antlerilla on oikeus ottaa se koko milli. Ei klausuulia. Meillä on ainoastaan pro-rata-oikeus, ja pro-rata tarkoittaa suhteessa siihen omistuksen kokoon. Eli meidän tapauksessa se 10%. No, käytännössähän usein me ollaan oltu mukana alusta asti, me tehdään hyvin tiiviisti yhteistyötä näiden yrittäjien kanssa. Lähes aina he haluavat, että voitteko te ottaa enemmän, olla enemmän vielä mukana, ja joskus me sanotaan kyllä. Ja näin, mutta se jälleen kerran, mä uskon myös siihen, että se valta ja vastuu pitää olla niillä yrittäjillä. Kyllä. Että ei tämmöisen sijoittajan, samalla tavalla mekin ollaan niin kuin takapenkillä kuin ne jotkut muut, jotka sieltä lähtis. Niin kuin, että ei me haluta jäädä niin kuin tukkeeksi ja asettaa ehtoja, joita meille pitäisi täyttää. Me ostetaan oikeutta, me ollaan mukana sille, että me laitetaan lisää rahaa. Ja se on se meidän niin kuin juttu, mutta muuten yrittäjät tekee ja vastaa. Miten te olette toiminnassa mukana? Oletteko te hallituksessa mukana sitä kautta, vai oletteko te aktiivisena osakkeenomistajana mukana siinä, sparrailette niitä firman avainhenkilöitä? Vai törmätäänkö teihin kahvikoneella? Mikä on se, että miten te ratkaisette niitä firman ongelmia sen firman kanssa sille teidän tietotaidolla? Niin näin alkuvaiheen firmoissa, niin se hallitus niin kuin entiteettinä on niin kuin kellotaajuudeltaan täysin mahdoton. Että se hallitus kokoituisi kerran kuussa viisastelemaan ja syömään kampaviineriä ja pullaa, eikö niin? Eikö se ole kampaviinerin porrasta tässä startup-skenessä? Ei valitettavasti, nyt tuottaa pettymyksen teille. No Johan, en mä sit lähde startup-skenessä. Niin, me ei oteta edes hallituspaikkoja näissä firmoissa, että se meidän tapa työskennellä heidän kanssa on paljon operatiivisempi. Ja se on ihan niin kuin päivittäisten asioiden kanssa painimista ja sparraamista ja introjen tekemistä, ovien avaamista, erilaisissa asioissa auttamista. Ja se on se meidän tapa luoda siinä sitä arvoa. Se, että me mentäisiin sinne hallitukseen viisastelemaan ja tuokaa minulle printattu raportti kerran kuukaudessa, jonka voi sitten kampaviinerin kanssa lueskella läpi. Itse asiassa mä haluaisin tällaisen erilaisen raportin, että voisitteko te tehdä sellaisen raportin ensi myötteen. Eri fontilla. Hallituksen roolihan on hyvin tärkeä sit aikanaan firmoissa, ja se tietty, että se on hyvä, että siellä tulee kontrollifunktio ja tiettyä niin kuin systemaattisuutta tekemiseen, mutta alkuvaiheessa mä en usko siihen. Okei, mutta nyt sitten, kun mulla on tämä kuningasidea ja me leikitään, että mä pääsisin mukaan tähän kohorttiin ja pääsin mukaan tällaiseen porukkaan ja mulla nyt on tämä idea, mutta siis niin kuin mä ostan kaikki nämä jutut, että niin kuin näistä osakkuuksista ja mitä ikinä, kunhan me saadaan niin kuin oikea porukka pystyy. Ja meillä on tällainen tiimi, jossa on 3 tyyppiä, me ollaan täysin kuolevaisia, kovia tekijöitä, meillä on kova palo, mutta meillä on joku tällainen Facebook-tyyppinen bisnesidea. Se on niin kuin sellainen, että tämän pitää vuottaa verta kuin faan ensimmäiset 5 vuotta, koska se kukkulan kuningas vie kaiken. Et se on niin kuin tällainen bisnesidea,
Kakkosta paikkaa ei ole. Se, niin kuin, ja nyt kun lähdetään tätä hommaa juoksemaan kasaan, niin meidän täytyy saada koko maailma laakista kyytiin. Or we are fucked. Jos tilanne on tällainen, voiko odottaa, että Anther sit käyttää kaikkia suhteita, mitä maailmasta löytyy, että päästään Thielin juttu sille ja Muskin juttu sille ja kaikille tahoille puhumaan asioista, että me päästään kertomaan tätä ilosanomaa, koska kysehän ei ole siitä, että me myydään enää mitään, vaan me vaan kerrotaan, että tämä on nyt olemassa, tervetuloa, tuossa on numero, että kysehän on enemmänkin siitä, niin saako tällaista apua VCltä, teiltä VCltä ylipäätänsä, vai onko se sitä, että istutaan siellä, meillä on se 10% steikki, nyt juoskaa, saatana. Juoskaa. Vähän sieltä piiskaa silleen, ainakin kuvannollisesti. Toivottavasti vain kuvannollisesti. Kyllä se niin kuin, kaikessa autetaan, missä voidaan, totta kai. No sitten samaan aikaan... Mutta jos Anther on 28 kaupungissa, niin varmaan sieltä löytyy jokinlainen jenkkikaupunki, ja varmaan sieltä löytyy joku tekijä, joka tuntee jonkun, joka tuntee edes jonkun. Joo, ja aivan huima kontaktiverkosto, ehdottomasti. Mutta sitten tietenkin täytyy olla, niin kuin ensinnäkin ehto pitää olla se, että me ollaan sijoitettu tähän yhtiöön, että se ei me odottaisi vaan nyt, niin kuin, intropyyntöjähän tulee valtavia määriä koko ajan, eikö niin varmaan aika monelle meistä. Ja tässä tapauksessa pitää olla sijoittanut siihen yhtiöön, niin sitten oikeasti uskoo, että hei, tämä on niin kova juttu, että tätä kannattaa niin kuin lähteä tämmöistä kautta edistämään. Mutta kyllä, siis tätähän monessa mielessä tämän sijoittajankin työ on, se on näiden ovien kontaktien löytämistä, avaamista ja sillä tavalla auttamista. Et ei me voida rupea niin kuin pyörittämään operaatioita startupin puolesta, ja niin kuin mä kerroin, mä en halua mennä viisastelemaan sinne hallitukseen, mutta tällaisilla tavoillahan voidaan niin kuin oikeasti auttaa usein eteenpäin, ja pyritään siihen, ja se on tämän Antherin visio, että jos me ollaan globaali, että me keksittäisiin keinot, ja voitaisiin isossa mittakaavassa mahdollistaa paljon nopeampaa kansainvälistymistä kuin että me olemalla täällä Suomessa. Ja tietty, mutta se kaikki lähtee siitä, että niiden yrittäjien pitää olla huippuhyviä, niiden pitää luoda huippuhyviä lähtöjä, joita kannattaa lähteä viemään vaikkapa Yhdysvaltoihin. No nyt kun Miikka ja me tiedetään, että me ollaan huippuhyviä, me ollaan niin kuin sairaankovia tekijöitä, kukaan ei vaan tiedä siitä vielä, mutta me tiedetään. No se riittää. Niin, no sehän riittää meille. Kyllä. Mut nyt sitten niin kun meillä on tällainen Facebook-tyyppinen idea, joka on just siis tällainen, että ennen Facebookia niin ei ollut mitään, ja sitten kun Facebook tuli, niin alkoi olla kilpailijoitakin oikealla ja vasemmalla, mutta oli siis yksi tällainen, joka vettään pisimmän korrea, ja linkkari teki siitä ajatuksesta jonkun oman version, mutta niin kuin, siis tällainen, että seurustelusivu pystyy pitämään yhteyttä ihmisiin ja kertoa, miten menee, ja vaikka ei tarvitse tavata 20 vuoteen, ja ehkä saa jopa datingin aikaiseksi, jossa siis se pointti on se, että se, joka voittaa sen gamein, sen kujan juoksun, niin se vie kaiken, se, joka tulee kakkoseksi, niin se on niin kuin yhtä kuin nolla. Niin meitähän kiinnostaa sitten se, että onko tämä VC nyt se oikea, onko täällä VCllä oikeita suhteita? Totta kai, ja jokaisen niin kuin perustajan kannattaa sitä miettiä, että keneltä rahaa ottaa. Tietenkin omahyväisesti tässä on helppo sanoa, että varmasti ollaan se paras ja voidaan auttaa. Ja totta kai kaikki varmaan tavoittelee tässä markkinassa sitä positioa. Mutta jos sä sanot noin Antlerista, niin onko siinä substanssia? No mun mielestä siinä on substanssia. Kato, me käännetään tätä gameia. Joo, no ei mun mielestä siinä on substanssia. Niin. Nyt sä myyt itse asiassa meille, eikä me myydä sulle. Kato, meillä on niin järkelemäinen idea aivan. Tässä. Mä huomaan. Ei, mutta on siis silti samaan aikaan niin ei halua ylimyydä kykyään. Että totta kai niin kuin, kaikki me tehdään, mutta samaan aikaan lopulta se vastuu on yrittäjillä onnistua. Onko Antlerilla joku tietty sektori, jossa te olette erityisen vahvoja? Et siitähän kai tässä on kyse, että eri VCillä on erilaisia vahvuuksia. Joo. Jotkut toimii jossain niin kuin, alusta hommissa, joku toinen toimii jossain muissa. No se meidän vahvuus ja meidän se niin kuin salainen kastike tässä hommassa on se kansainvälinen verkosto. Joo. Ja myös se alumniverkosto, mikä tästä syntyy. Me ollaan siis kansainvälisellä tasolla sijoitettu jo yli 1000 uuteen tämmöiseen starttiin.
150 tonnia laaki. Niin, tai siis, se on Pohjoismaissa taas se summa, jossain muualla jotain muuta. Yhdysvalloissa vähän enemmän, jossain muualla mutta vähän siis me puhutaan tästä ensimmäisestä. Mutta tästä mallista. Niitä on yli 1000 niitä keissejä. Pohjoismaissakin niitä on yli 200. Ja tietty se niin kuin johtaa siihen, että meillä on aika laaja verkosto näitä alumnifirmoja. Joo. Meillä on valtava määrä tyyppejä, jotka on ollut näissä meidän ohjelmissa. Samanlaisia toimialoilla on vähän samantyyppisiä ongelmia ehkä. Niin, siis me saadaan vuodestasolla tällä hetkellä se run rate. Viime vuonna tuli yli 120 000 hakemusta tuohon globaalisti meille. 120 000 ihmistä haki tullakseen mukaan tähän ohjelmaan. Pohjoismaissa se run rate on nyt jotain 10 000 luokkaa Pohjoismaissa. Niin ne rupeaa olla aika hurjia ihmismääriä, joiden kanssa niin kuin pelataan ja pulataan. Ja tietty se, että mitä siitä saadaan sit verkostosta väännettyä niiden yrittäjien eduksi ja hyödyksi, on musta tosi kiinnostavaa. Ja mä uskon, että se on se meidän niin kuin salainen kulma tässä. Miten vanhoja te olette? Tämä on 2017 startannut tämä harjoitus. Eli varsinkin jos ajattelee, että te olette olemassa 20-30 vuoden kuluttua, niin tämä alumniverkosto on niin kuin se periaatteessa, niin kuin se on massiivinen. Sulla on kännykässä niin kuin numero kaikille päättäjille maailmassa sen jälkeen. Niin, se on massiivinen. Niin, siis tähän me uskotaan. Tämä on niin kuin se niin kuin vauhtipyörä, mitä yritetään kiihdyttää, että tämä kasvaisi vaan ja että tästä tulee niin kuin yhä kovemmat ja kovemmat tyypit haluaa tulla rakentaa meidän kanssa, koska ne kokee, että tämä on se ympäristö ja tämä on se ekosysteemi, missä ei saa nyt vaan sitä ensimmäistä rahasummaa, vaan löytää ne parhaat founderikaverit ja saa sitä apua tämän verkoston kautta globaalisti. Ja tämä on sillä, niin kun, jos haluaa aloittaa niin kun ihan nollasta, niin tämä on se paikka, missä kannattaa aloittaa. Se on se meidän visio, mitä kohti juosta. Sitten ihan lyhyesti vielä, niin kun, mistä rahat näihin sijoituksiin? Eli onko tämä antlerilaisten, siis VC-firman, venture cap-firman niin kuin partnereiden rahoja vai onko tässä niin kuin kolmansien osapuolien rahoja ja miten paljon sitä fyrkkaa on tässä vaiheessa laittaa? Joo, no siis puhutaan nyt, jotta tämä saadaan rajattua johonkin kontekstiin, niin puhutaan nyt vaikka tästä Pohjoismaiden rahastosta, mitä mä itse edustan ja missä mä oon töissä. Eli me toimitaan näissä 4 maassa, Suomi, Ruotsi, Norja, Tanska, ja meillä on näissä maissa niin kuin tiimi, ja samanlainen ohjelma pyörii kuin mitä mä oon tässä kuvannut Helsingin osalta. Ja tämä rahasto pyrkii olemaan 150 miljoonan kokoinen kokonaisuudessaan. Me ollaan lähellä sitä jo pikkuhiljaa. Eikö täällä ole fundraising menossa? Meillä on fundraising vielä menossa, joo. Että täällä on nyt vuoden verran kerätty kasaan, mutta sijoitetaan kyllä tästä jo nyt, että tämä on niin kutsuttu first close on tehty jo aikaisemmin. Ja se raha on siis pääosin kolmansien osapuolten rahaa, siis erilaisten institutionaalisten sijoittajien rahaa, ammattimaisten sijoittajien rahaa. Eli tämmöiset venture capital rahastot on aina tämmöisiä niin kutsuttuja ammattimaisille sijoittajille soveltuvia tuotteita. Eli ammattimaisten sijoittajien rahaa, erilaisia finanssiinstituutioita, jotain säätiöitä, family office-toimijoita, myös julkisia tahoja. Tässä on myös useinhan nämä julkiset tahot Pohjoismaissa on myös sijoittajina näissä venture capital rahastoissa, niin tässäkin tapauksessa. Ja teidän kulurakenteet on samat kuin yleensä venture capital. Tämä ei niin kuin, te ette poikkea sillä millään tavalla. Joo. Mä olisin vielä kysynyt sitä, että mikä on tämä tavoiteltava sijoitusaika näissä startupeissa ja mikä on se, niin kuin, kuinka monikymmenkertaista kasvua te tälle sijoitukselle haette tässä. Et me joskus sille Jyri Engelströmin kanssa vähän sivuttiin, mitkä he oli se ensimmäiset sijoitukset ja follow-up-sijoitukset ja sitten mikä se koko idea oli siinä. Mutta mitä se teidän näkövinkkelistä on? Joo, erittäin kiinnostava kysymys ja jonkin verran yleistettävissä tosiaan venture capital-alaan ylipäänsä. Eli tässä tavoitellaan niin kuin isoja onnistumisia. Se on niin kuin hyvä pitää mielessä, että ei ole kiinnostavaa perustaa tai sijoittaa yhtiö, joka haluaa olla onnistuessaan 10 hengen konsulttiyhtiö. Se ei ole niin kuin meille kiinnostavaa, vaikka sille perustajalle voi olla tosi kiva business, joka mahdollistaa hyvän elintason. Mutta mehän halutaan tehdä keissejä, jossa se potentiaali on niin kuin vähintään 100 miljoonaa. Et vähintään 100 miljoonan niin kuin arvoinen firma. Musta se on niin kuin ihan minimi. Se on niin kuin exitti. Niin, minimipotentiaali, mikä pitää saada. Ja lähtökohtaisesti tavoitellaan keissejä, jotka olisi ollut niin kuin mahdollisuus päästä niin kuin miljardiluokkaan. Tietenkin se niin kuin todennäköisyys sinne pääsemiselle on matala. Eli unikorni. Niin, käytännössä niin kuin yksiarviseksi, millä tarkoittaa tämmöistä yli miljardin valuaation omaavaa yhtiötä. Mutta ehdottomasti tavoitellaan niin kuin isoja keissejä, jotka jos on semmoinen sisäänrakennettu mahdollisuus skaalautua, niin kuin kasvaa, teknologiaa usein hyödyntäen, niin tätä verkostoja hyödyntäen niin kuin tosi isoksi. Ja
ja se on tämä venture capital niin kuin sijoittamisen logiikka myös pakottaa tavoittelemaan yleensä tällaisia huippuonnistumisia. Ja sitten samaan aikaan hyväksytään se, että moni keissi ei onnistu. Ja se kuuluu myös lajiin, että me niin kuin ymmärretään se ja hyväksytään se. Ja tämä on muuten, vielä puhuttiin, että mistä ja keneltä rahaa, niin mä oon aina itse miettinyt, kun on firmoja perustanut ja nostanut ekoja, ne ekat rahat usein tulee just niiltä kavereilta ja serkuilta ja kaimoilta. Niin siinä on aina ollut ainakin mulla hirveän suuri sellainen niin kuin vastuuntunto tai paine siitä, että näille tyypeille, kun nämä on mun kavereita ja tuttuja, niin haluaisi myös mielellään sen rahan palauttaa ehkä jopa jonkun tuoton kanssa. Venture capital-rahastot on sitten ehkä semmoisia, mihin ainakin itse aina suhtautunut, totta kai olen vastuussa, mutta he ymmärtää, että tässä voi myös hävitä, eikö niin? Siinä on ehkä asteen verran vähemmän semmoista niin kuin kytköstä, mutta tämä vaan kannustan kaikkia miettimään, kun firmoja rakentaa ja rahaa nostaa, että haluaako asettaa itse semmoiseen asemaan, että ottaa kavereiltaan tai perheeltään rahaa, ja mitä se käytännössä sitten tarkoittaa. Että aina itse kokenut se on aika niin kuin voimakkaaksi tämmöiseksi niin kuin vastaakaksi tavallaan, ja sen voi sanoa niin kuin meidän puolelta, että me tietenkin pyritään tekemään pelkästään huippuhyviä sijoituksia, mutta totta kai me myös ymmärretään se, että aina ne ei onnistu. Ja sitten aikajänne mielessä, niin tämmöisen rahaston juoksuaikahan on tyypillisesti 10 vuotta, niin kuin meidänkin, ja ollaan valmiit istumaan pitkään näiden yhtiöiden kanssa toki, että harvoin pystyy mitään kovin arvokas rakentaa 2-3 vuodessa, 4-5 vuodessa, vaan se vaatii helposti niin kuin jonkin verran sitä aikajännettä ennen kuin päästään niihin kiinnostaviin kasvukertoimiin ja sitä kautta arvonluontiin ja kaikkeen tähän. Tämä on niin kuin pitkä laji, maraton, ei sprintti. Kyllä. Mä luulen, että tämän jakson perusteella niin siihen elokuun batchiin voi tulla vaikka 10 000 hakemusta. Ja siellä saattaa olla niin kuin meidänkin hakemukset siellä mukana vai? Joo. Vai pitääkö meidän vähän nyt marinoida tätä, että tämä co-founderin homma, että jotenkin, että jos sulla on ongelma ja idea, niin sitten, että jos sä vaan niin kuin yksinään puskisit läpi sen harmaan kiven ja nousisit sinne tähtikategoriaan, mutta se voi olla aika vaikea paikka. Joo, no sehän riippuu ihmisistä, mutta kyllä itse on ainakin hyvin pitkällä sellainen, että niin kuin omassa päässä, jos asioita pohtii liian kauan, niin ei sitten tule kuin sutta ja sekundaa, että se ei niin kuin edisty, se ei jalostu se ajatus, että se on niin kuin, se jää vähän junnaa. Ja asiat lässähtää, siis tämmöisessä kaikessa uuden rakentamisessa se vauhti on ihan supertärkeää. Sitten jos jää niin kuin märehtimään liikaa, niin kaikki lässähtää ja sitten se innostus kuolee ja sitten ne asiat hautautuu. Kovaa vaan, täysiä vaan eteenpäin ja hullulla uskolla. Sellainen pitää vielä kysyä, että kun teillä sitten hakee, jos pääsee messiin, niin tarkoittaako se sitä, että sun on pakko irtisanoutua olemasta olevista duuneista vai voiko se olla niin, että jos saat niin kuin, pystyt kuitenkin kantaa sen sun kortes kekoon, niin sä voit olla ikään kuin myöskin niin kuin siinä sivussa vielä niin oman työn ohessa. Oman työn ohessa ja sitten kun rahaa tulee sen verran, että sä voit vähän niin kuin ottaa jopa ehkä palkkaa herregud jostain startupista, niin onko tämä ylipäätään se realismia tällainen ajatus ja sitten onko se ajateltavissa, että se toimisi niin kuin näin? Me edellytetään käytännössä, että kaikki, jotka tulee mukaan, niin se on full time, täyspäiväinen, täysaikainen sitoumus. Ja mä en usko, että taas jälleen kerran se tiimidynamiikka ei tule toimimaan, jos siinä on yksi tekee iltaisin vähän ja muut tekee koko päivän. Ja illat. Ja illat. Et sinänsä mä uskon kyllä, että kyllä tiimejä voi perustaa jossain muussa ympäristössä niin, että kaikki on aluksi siinä vaikka vaan teetkö, vähän tökkimässä ja kokeilemassa vähän asioita. Vähän niin kuin Volttia aikoinaan. Vähän ehkä niin kuin näin. Mutta sitten samaan aikaan mä oon myös nähnyt esimerkkejä, joissa on lähdetty tällä idealla liikkeelle ja kaikki on pyhästi luvanneet, että kyllä mä sitten hyppään tähän kokonaan, kun se homma lähtee. Ja sitten kuitenkaan lopulta sitä heittäytymishalua ei ole ollut. Yksi on halunnut heittäytyä, ehkä toinenkin, mutta ne 3. ja 4. ei. Ja sitten ollaan jälleen hankalissa paikoissa näiden niin kuin omistusrakenteiden ja muiden kannalta. Jälleen kerran tarvitaan niitä osakassopimuksia ja klausuleita, joilla siis juridiikkahan on sitä, että sovitaan nämä hankalat asiat etukäteen siltä varalta, että niihin joudutaan törmäämään. Niin jälleen kerran kannustan kyllä kaikki, jotka firmoja perustaa, niin miettii nämä niin kuin hankalat mahdolliset tilanteet, kuopat etukäteen, jotta se on sitten peli selvä siinä kohtaa, kun niihin
niihin mennään. Niihin osuu joka tapauksessa, että se on hyvä, että ne säännöt on jo etukäteen jo valmiiksi olemassa. Niin, että ei ole tämmöistä vasemman käden puuhastelua tai startuppaaminen, että se on ihan serious business sit, kun siellä lähtee. No, kyllä mä kovasti näin sanoisin, että kyllä se on se täyspäiväinen duuni ja ehkä vähän enemmänkin. Mutta ennen kaikkea se vastuu. Että tehokas ihminenhän voi saada huikeita asioita aikaiseksi yhdessä päivässä, jos sen sijaan, että siemailee sitä kaffetta ja syö kampaviineriä, niin tarttuu puhelimeen ja tekee asioita. Että sitähän se on se. No kyllä se kampaviineri on kyllä aika hyvä. Sä oot dissannut monta kertaa kampaviineriä. Mä en ymmärrä. Vitsi, mun tekee mieli kampaviineri. Hei, lähdetään tästä kampaviinerille, kun vielä voidaan sitten. Sen jälkeen, kun lähdetään startuppaan, niin sitten se on niinku... Joo, sitten loppuu kampaviinerin syönnin ja kilot lähtee. Joo. Tässä nyt on siis niin kuin vaihtoehto sille, että itse lähtee hiljakseen kehittelee jotain ja synnyttää hissukseen jotain ja saa ehkä sinänsä jonkun ajatuksen niin kuin jalkautettua jonkun matkaa, kunnes sitten rahat on loppu ja pitäisi saada jengiä jostain ja sitten kuitenkaan sellaista ei löydy, niin Antler on paikka, jonne voi laittaa hakemuksia vetämään. Se on aivan siis todella kunniakasta, että jaksatte niin kuin käydä 2 000 hakemusta läpi 2 kertaa vuodessa. Se niin kuin syö kyllä ihmisen aivot tehokkaasti, jos mikään, mutta teille se kuitenkin tehdään. Ja sitten jos läpi pääsee, niin sekin on jo meriitti itsessään. Ja sitten on tällainen niin kuin liukuhihna, missä niin kuin jengi potkitaan, niin kuin autetaan, saatetaan tällaisen niin kuin hyvän toteutuksen kynnykselle. Juuri näin. Hakekaa mukaan. Innolla odotan, kuinka monta 10 000 nyt sitten tämän jälkeen rupeaa ropisemaan. Nyt kun tämä oli rahapodissa, niin se voi kyllä olla, että joudutte ottaa vähän firabeliporkkaa duuniin, että saatte hakemukset käsiteltyä. Kesälomat on peruttu, kun ne 10 000 hakemusta pitää perkaa silloin ennen kuin mä varoitan tiimiä. Joo, just näin. Okei, hei, kiitos Jussi Kallasvuo. Ei muuta kuin menestystä tämän startuppamisen parissa sitten tulevaisuudessa. Ja tässä oli tämä Rahapori. Pistäkää palautetta. #rahapori, rahapori@nordnet.fi. Ensi viikolla taas uudet kiinnostavat aiheet. Moi moi. Moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.